Ai voi. Koska redarit oppii se, että disengagement on turha. Se ei oo gamer move. Se on täysin turha nappula nykyään. Ainoastaan Hydaelinissä löytyi sille käyttöä. Less cool, hei. Sekin oli, että jos olisi vähän nopeampi, mikä toi on, spell speedi ollut, niin sitäkään ei olisi tarvinnut käyttää, kun sä oot kerennyt luultavasti kästäämään. Se on kyllä sääli, että se ei vittu tee mitään enää. Kenen korjas? Tuskinpa. Helvetti jäätty sinä päivänä, kun ottaa sen Dragoonin Elusive Jumpin pois tästä pelistä. Ja korvaa sen jollain, joka ei niinku flippaa taakse. Oo, sisällä! Ai et. Aina pahattia naat. Vähän heals ehkä kaipais, mutta ehkä selvii. I will invuln first time. Ha. No, kai sen noinkin voi tehdä. Mitäpä ei, Pathfinderissa joku informoi, miten se käyttää se invuja. Mä haluan mun toksiseen Pathfinderin takaisin. Kyllä niitäkin varmasti löytyy. Oi vittu, kun ihmiset vaihtaa paikkaa. Ei ois pitänyt katsoa. Mä luulin, että se oli väärä, kun mä jäin sinne ekaan, mut sitten ihmiset alkoi rynni pois sieltä. Miekin heitin. Ei voi kehenkään luottaa enää. Ei siis mä totesin se, että kunhan vaan tekee se, että väistää sen donutin tai chariotin ensin ja kaikki on hyvin sen jälkeen. Having only one. Can you even ilmoon? Niin, mä just... One ultimate. Ai se jos sen niinku tietyn ajan No, siis just pistää päälle, niin ei se monta sekuntia kestä se invu. Mä totesin se, että kunhan vaan tekee se, että väistää sen. 8 sekuntia. Niin. About, Siis eikö se 8 vai mitä se oli se? No siis kyllähän se ihan hyvin pystyy sen, kun se heittää kuitenkin vaan muutamia autoja, että keotus. No kai hän tietää mitä tekee, jos se sanoo kertaa, että tekee niin. Kai se on ennenkin tehnyt. Katsotaas. Akira. I need a second. On se tämän klearannut. Normalilla. Never mind. Hei, mäkin oon. Very nice. Brought it down, and Heavensward having no ultimates didn't bring it up. But it's not really Heavensward's fault because Heavensward was before ultimates. So I don't know, man. I think it's A tier. Now let's do Endwalker. Okay, we're gonna pretend this is Endwalker because there's no like Endwalker right here. Story, man. I love the story. I can actually talk about the story. I think the story was S tier. It was B. What? Just because it wasn't good as Shadowbringers doesn't mean it's not S tier. I didn't say it was better than Shadowbringers. I said it was okay. So what's better, the Endwalker story or Heavensward?
Endwalker's last zone sucked. You didn't like the space, dude? You didn't like the space stuff? Dude, I love the space stuff, man. Medion sucked. I don't know. I thought she was okay. She was better than Xenos, dude. Xenos was horrible. Shitty ass villain. I hated Xenos. Did you know you drew a dick with the tier list? Oh God, now this is a little dick. Okay, we're gonna move on. All right, content. We really can't judge. Well, you know what? Nah, I mean, we can to a certain extent, I guess. The content so far, we can judge it so far. You know what I mean? You have two of the best primals on release, okay? Like, that's undisputed, man. I really feel like Zodiark and Heidelin were the two best as a whole. Both of them were super good. I think that those were the two best on release. Barb was also a really good primal, but Ball the Conte was not. You know what really sucks about that primal? Because Rubicante could have been like S tier, but they put the panel phases so much. I liked Insinger, man. I don't know why people hated it. Why didn't you guys like Insinger? Oh, because it didn't have another phase. Oh, because it didn't have ads. Good. Good. You... are we actually pulling this time? Hell yeah. No voi. Goddamn, Tactician on paska tohon kohtaan. Se ei riitä mitenkään kahteen, ellei sitä saa hyvin ajoitettu. Ihan noita meleitä 5 sekunnin buffeja, jotka pitää just osata oikealla hetkellä laittaa, ne ehti tippu. It's actually communion time again. Perkele, kun tuo jää tuon kesken. I did. Mulla on taas lanka-ongelma. Joo, tää parti ei tuu You kaatamaan. like ad phases where the ads just die in 2 hits and then there's some dumbass ultimate attack? You like that? You could bitch and complain all you want, but you know that red planet mechanic, you know that shit was hard. That was the true mechanic of the fight. Got a bunch of professionals. Se aika äkkiä näkyy monestakin. Joo. Eikö siis mä tiedän sen, että jos me päästään LC1 läpi, niin se on 8. kerta kun sinne päästään. Tulee semmonen kyynel silmää silleen vähän niinku ylpeä.
mitä mä nyt tätä 6 tuntia eilen vedin, niin aika hyvin tuli info siitä, että tietää, että mihin porukka tyssää. Ja sit kun siitä aletaan päästä, sit aletaan vipeämään martialista formia. Joka on niinku jännää. Sillä että tästä päästiin huolettaan ennen, nyt tähän vipeätä. Interesting. Nappuloissa tapahtuu taas jänniä asioita, voi Jeesus. Osuuke ne osuu. Se just riitti, niinku 1 sekunti jäljellä tuon toisen hitti. Nice. Ilmasta. Very cool. Sen pitäis lähteä töihin. Hyvää työtä. Erittäinkin innokkaana pitäis olla menossa. Sä kuulostat kyllä innokkaalta. Varo, se tarttuu vielä. Huokuu semmonen positiivisuus. Mikä se on? Mä nyt tällä raidella. Huomaa aina, että on napit sekaisin, kun tossa kohtaa ei oo kommunio menossa. Mikä se oli? Real. Fuck. Siinä on. We are living! Mut riittääkö se, että saamaan sit tähän to? On kiva, Heltaidi just vittu hyökkää vittu sit. Mikä LP? Tää? Limit fake. En tiedä, mut mä onnistuin tossa midcombo heittää yhden hyperpottia, niin... Tuli jo Aku otti HP:n tarve iske. Okei, me vipetään siihen, että 8 ei soukkaa omaa tornia. Mä oon varma siitä. On noin negatiivinen. Ei, mä oon varma siitä. Vittu jos mä saan 8, niin mä tapaan sun. Jos sä vipee meidän, niin mä vaan naurun. Paskas naurun. Niin ja sä aina. Voi vitu 8! Niin. Kakkostornia viimeisenä ulos, joo. Jes, 3. Mitä sä tulet tänne? Onks toi... Kuka tulle tän? Minäkö? Tuon Terrial Arcane tuli. Kyllä mielestäni soukkasin sen ja sit piti vaihtaa puolta. No eikö siis mulla oli toi National 3. toi Defamation. Mä odotin siellä, mulla ei oo räjähtänyt ja sit se joku tyyppi vaan tulee sit morjes. Miksi? Why? Eli laskuissa sekas. Se oli se 4. Joo! Kato, otan. Ei, Tässä. ei. Moi. Ne. I ran too far for the third defa. Ja sinne voi liian pitkälle juosta. Eikö siis se juokse muuhunkin?
You guys, yeah. You guys never got hit by the red planet. Just go east or west. Vitsi, mulla tossa rupesi epäilemään, että oliko se käynyt jo se 6 tuolla ulkona, niin sit... Mennyt liian aikaisin sinne. Et sä vipennyt vissiin. En, rupesin vaan epäilemään siinä oli jo puolet kuollaan siinä vaiheessa anyway, mutta... Tajusin vaan, että hankala seurata, että milloin se oma vuoro on mennä tonne ulos, kun jos on missannut, että 6 on käynyt sillä, ettei mene yhtä aikaa sit sinne saman tien. Ilmeisesti 6 menee heti sinne, kun ollaan vaihettu, eli sitten pitää hetki odottaa ja... Sitten kun puolet vaihdetaan, niin 6 voi juosta suoraan sinne seinään. Joo. Katsotaas. Tässä on 42 tuntia. Oh baby. Come on, sisällä. No ei sit. Ensi kerran kun tulee musta ruutu, niin kerkee käymään kutsuun. Enkä mä nyt mitään sanoa, että PRP sen takia kun minuutti ei tarvitse tehdä mitään, Depsillä ei oo mitään väliä. Oi, ei tehdä mun kommunia. Oo, kaikki on hyvin maailmassa. Mitä? This is not a good thing. I'm dead. Kaikki on Jakusa. Ai että, hyvin kerkes. Itse asiassa mä käyn hakemaan kahvia vielä. Mitä vittua ne? Ei täällä mennyt edes Duality of Death vielä läpi. Noin. Nyt voidaan pelata taas videopelejä. Hullu mies.
This is fine. This is fine. Niinku just että periaatteessa ekaan olisi hyvä heittää tai ensimmäisen mikä tulee lähellä. Ai, että vanha kunnon komputain. Tuosta ei tehdä. Oh. Kerkeekös? Vittu se on ei vissi ihan kerkeä tuohon. Tactician one! Nelonen vipe meidän. Anna mä saan nelos. Thanks. NP. Kakko. Kolmas Sinne torni. juoksee 2 kaveria. Toi toinen torni. Voi vittu, toi on mun. Tehnyt sinne asti. Mitä tapahtui? Kaikki räjähti samaan aikaan. Hard skill issue. Just look at the planet. Se hyppäsi jonkun päälle Joo, mutta et sä... siihen partin keskellä. valitettavasti sä et kyllä olisi kerennyt torniinkaan, mielestäni. Siis mä olin just astumassa siihen, tuosta kun vaihoin puolta, niin mä olin tähtäämässä suoraan siinä, mutta se kutonen oli siinä meidän partissa, niin se räjäytti samalla. No ei torni räjähti kans ennen kuin sä olit, sit se kutonen tuli ja kosahti kans siihen, et siinä meni moni asia vituiksi. Fuck. Noissa on yllättävän vähän aikaa noissa torneissa. Joo, tuo kakkostorni on selvästi persästä, kun pitää vaan niinku printata tuosta vaihon kautta suoraan sinne. Hyvä tietää. Mä ainakin käytä sprinttiä huoletta joka ikisen asian, mikä täällä vähän tuntuukin siltä sprinttiin. Kaikkiin rockbreakereihin ja noihin. Siis mä nyt pystyn tuolla teleportilla vettää aika pitkän matkan, mutta lähin vaan liian myöhään siitä vaihtamaan puolta. Ne paljon tarvii. Ne on aina turvallista mennä, kun Defamation on räjähtänyt, et sitä kannattaa katsoa, koska se kosahtaa. Joo. Osuuko kaikkiin? Osaksi. Ei se ossu. Vittu tossahan on rangeja nykyään. Kaikissahan on se min 30 kyllä. On vai? Oh. Oh joo. Nehän tuplasi sen 15-30 about kaikissa spelleissä, mitä vaan täällä mahdollisesti on. Sen takia mä oon tykännyt varrostakin nykyään, kun siinä on se seikkikin yle. Oi vittu, älä tuu tänne! Mä korjaan kyllä.
Mut se taas on... En tiedä, pitäisikö huolestua siitä, että kaikki on nykyään globaali, että millään ei ole mitään väliä. Vielä vähän sitä mielenkiintoa joista asioista pois. Dragoonin silmäkin on vähän nykyään semmonen, että se vaan on vittu puffi, joka sä heität yhdelle ihmiselle, jee. Ei tule Tether-mylly, kun Tetheri menee vaan pois, tulee takaisin. Oliko surun päivä, kun Dragonin Tetheri poistui? Tai onhan se, mutta se ei näe. Oli kiva olla jojona siinä toisessa päässä. Mä katsoinkin, että siellä on pohjassa vähän liikaa actionia. LP! No mä en tiedä. Taisi olla vahinko. Vahinko tai sit jotain alkaa kyrsiä se, kun HP toilee jatkuvasti. Who knows? Amor, anna mulle yksi defamation. Mä haluaisin jotain muuta kuin defamation, niin vaihdetaan. Vaihdetaan. Yes. Tässä se vipeävä numero tällä kertaa. Okei. Sä saat 6. Ei saa taas. Könen. Anna mulle 3, anna mulle. Yeah! Eli mä jään tänne. Ei! Mä olin niin valmis tähän mekaniikkaan. Good Ootas to hetki. go. Good luck. No ei siis ei meillä tullut niinku mitään kilpiäkään tossa, että toi oli niinku aika paha. Tos jatka piirtelyä, sanoisit, kyllä se tapahtuu jotain. Täällä on 2 partoja kompaakaan ei oikein. No veittu ei mulla ole i-leveli mitenkään mennyt ton. Nevermind. No jäihän tää kassaan vielä, että jos ne haluaa kasata uudestaan sen. No kattoo. Vai saitko jo painajaiset? Katsotaan nyt vielä muutaman kerran, kun ei tää muuta parempaa kuin partio. Joo, tiistai on aina vähän huono, kun täällä on vaan näitä härikleereitä.
I like how we're talking about the planet, and then just some, like, a couple random motherfuckers. I summon thee, Baldacante. I summon thee. Offer onto us your bald head. You guys are dumb. All right, I'll do it. I'll do it. Voisin itse asiassa kyllä koiranrokki tähän väliin estettä ruveta. Jos haluat sillä aikaa käy ja löydät jonkun, niin käy vaan yksi ilman. Joo, siis lähde vaan partista, kyllä mä ehkä jonkun löydän. Joo. Mennään se about vartti taas. Herpä. Joo. His followers to keep high morale. Okay, the raids. The first raid tier was mid as fuck. The first raid tier was so forgettable. Yeah, except for P3. P2's design was awesome, but like who the fuck remembers P1? Nobody. Man, P3 was tough. P4 was, I don't know. I mean, P4 was okay. What about this raid tier? I think this raid tier is pretty dog shit, actually. Carbuncle's a fun fight, though. Carbuncle's good. P5 is good. P6 is bad. P7 is bad. I actually am not a fan of P8. I think the design of P8 is really awful. The fact that you can skip an entire mechanic by getting one sequence versus the other is bad design. The second fight's kind of cool, though. But again, I don't like it in fights when they give you this huge damage buff. The difference between a crit and a non-crit is so, like, massive. You know what I mean? Dude, I don't know what it is, but this expansion is so much more RNG heavy than the last. Yeah, so you can have like a crit Kyoshu do like 230. Yeah, but then if you don't crit, it's like 80 or some shit, right? It's fucking stupid. I really hope that they get rid of direct hit next expansion. Okay. DSR was probably the best fight of all time, so that's huge. I think today's going to be the day where I let the bugs from top go. So what made top very unenjoyable for me were the bugs, and I don't like the crit variance in the fights can matter so much. See, I don't think so. I don't think the top is actually really good. Like, basically, I think top is better than Uwu, but I don't think it's better than T, and I don't think it's better than UCUP. I think it's like on par, if not a little worse. The balance in this expansion has been almost as bad as Heaven's Ward. Almost. The improvements. What did they improve on? Well, we got DSR. Okay, the PvP revamp was good. All jokes aside, PvP revamp was really good, actually. They revamped Summoner. Warrior got better. I mean, all the tanks got better. I mean, I really like the improvements to White Mage, and I love Sage. Sage is like one of my favorite jobs in the game, actually. I love Sage, man. It's so fun. I'm a casual healer, so I'm probably not the best person to ask. I like Reaper a lot. Reaper's like my favorite DPS now. I feel like the changes to Dark Knight were really lazy. Yeah, Living Dead got better. Living Dead got better. I think that no one does Criterion. And it's really sad because Criterion is awesome content. It's awesome. But the rewards are so fucking bad. Ooh. This media tour, I'm going to try everything I can. I'm going to have to suck some dick if I need to. I'm going to take a list with me, actually, of things that I want to tell Yoshi he needs to add to the game. And I'm just going to hand him the fucking list. I mean, Eureka Orthos was kind of cool. I've done it twice, but it's not really my type of content. So I think Island Sanctuary shouldn't even be counted as content. The type of content that I'm talking about is like battle content, I guess. I guess I should have been more specific. I feel like Island Sanctuary is a waste of resources, but like basically what I'm trying to say is I know people enjoy Island Sanctuary. I'm not trying to take content away from those people. I think what it is they're just in too deep with the housing situation. I just think that they need to just make Island Sanctuary housing. There needs to be a way to merge those two. I think it would be better. Like you have housing and then you have like Island Sanctuary and it's like, dude, like they say it's not supposed to be a replacement, but it is supposed to be a replacement. Like Island Sanctuary is for people without houses. Okay, I don't think it's fair to really judge this expansion yet because the last raid tier might be a banger. The next two Criterion dungeons might be a banger with more rewards. So this might bump it up. We're going to be like, it's somewhere between an A and a B. Endwalker right now is between
Emboldened. 1. Tower 2. 3. Tether 4. Wow, they still wipe. What the fuck? So it's got zoom hack. It's got, this might be like auto rotation. I've never used any of this shit. Whenever I hit a button on stream, it would.
would show you what button that I hit, like a timeline, like whatever I hit, you guys would see in this bar, but I don't think this is it. Yeah, it's not like any type of Autobot or anything like that. It literally just, whatever button I hit, even if I fat finger it, it'll just go up there. It's more for like stream, I guess. Anyway, so this is the timeline thing. I've seen this before. So this basically tells you like what exactly is happening and when. So like this blaster's in 28. Obviously zoom hack. What is this? Skill timers, okay, or spell timers, parser, notes. End of P2, LB3, defamation, blue, tether, stack. Holy fuck, man. I don't know what this one is down here. Maybe one of them is the auto rotation. I have no idea, man. Holy fuck, dude, this is insane. One. Dude, what the fuck? This is Splatoon. At least I think this is Splatoon. Splatoon. See these like, yeah, like tells you where to go and shit, man. It's fucking crazy. This is the shit people are using, man. Yeah, like it's funny because like people are given the world for like people think a zoom hack is like just auto cheat. Like if you use auto win. If you use a zoom hack, you just auto win, and that's not true at all. But like, holy fuck, man, like this stuff, Jesus Christ, holy fuck. Yeah, this is insane. I mean, but the thing is, guys, like, I know this looks really bad, and it is really bad, but the thing is like, according to Square Enix, this is on the same level as a beard mod. Remember that. That's Square Enix's mentality, because they won't take a stance on it. Or sorry, they have taken a stance on it. If a beard mod is against TOS, it is against TOS. And what is this? Against TOS. It's the same. That's how dumb it is.
Hold on. What's going on? Oh my god, this fucker literally broke the game. If this capsule history of our progress teaches us anything, it is that man in his quest for knowledge and progress is determined and cannot be deterred. Are we doing on my phone? Nah, fuck that shit. But why, some say, the moon? Why choose this as our goal? Dude, don't you just love this face? And they may well ask, why climb the highest mountain? It's like a puzzle, but at the end of it, you just get a turd. Why, 35 years ago, fly the Atlantic? I hate this fight. We choose to go to the moon in this decade and do the other thing. Not because they are easy, but because they are hard. Because that goal will serve to organize and measure the best of our energies and skills. Because that challenge is one that we're willing to accept, one we are unwilling to postpone, and one we intend to win, and the others do. If you know the kind of bullshit that I had to do during that time. You got it, I got it. I don't got Toby is the eest of girls. Didn't you know? He really is, though. Yeah, okay. And that was a good joke. But that wasn't. Fuck whoever did that. Everything on Everything single on target, single target. I'm making fucking mac and cheese, and nobody can stop! Just about that, I turned a couple of rainbows into boils. Damn it, Tom. 4. Yes. There you go. Now you're learning. Tom, those are your fire alarms. It's mine, dude. Super jump. Don't kill it! Kill it! Go around. Hey, LMAO.
Close. Jenny, bait? Please. Please. ジョータロー、奴のスタンド、ザ・ワールドの正体は時間じゃ。時間を止めるスタンドなんザ・ワールド。Oh no. On Charlie. Oh. Oh. What? I don't know how I died instantly like that. Oh. Oh. On Charlie. Oh. Oh. What? I don't know how I died instantly like that. How did you get insta one shot? Did you have a vol? Yes, I did. From what? From the near far. This is the dumbest game ever. Died. On Charlie. On Charlie. Oh. Oh. On Charlie. Oh. Oh. What? I don't know how I died instantly like that. How did you get insta one shot? Did you have a vol? Yes, I did. From what? From the near far. This is the dumbest game I've ever seen, man. Yep. What is this? Yep. I took the. Come on, man. Yep. It's because you were the last taking. It's because I was the last hit and the boss does magic. Dude, every single fucking mechanic in this fucking fight, they purposely made it tedious. But I don't understand, like, how we're supposed to fix that. Like, I mean, the other thing just has to vote. like it's not meant to be this way, right? It's not Of meant course that this not. shit lasts till the auto attack. This is just beyond ridiculous at this point. The auto attack just snapshotted the ball for This some is reason. beyond ridiculous, dude. Like, I can't believe this just killed us. We played the mechanic right, and then we fucking die. Like, what am I going to say? Like, we die for having done nothing wrong. Like, it's just so stupid. Täällä on toinen parti menossa. Tää vaikuttaisi vähän fiksummalta. I-leveli on vähän korkeammalla. Do it. I hope so. Syöntä sen voi. Tossen. Opiskella martialia. Ai mikä The se? secret mechanic, you just can't have Nah, both. it's actually stupid, man. We did nothing wrong. Jesus I mean, it was the fucking same as when we Christ, broke the man. tethers in Hello World instantly, and we Why died, right? is this When like others weren't this, dying to man? it. It's the same stupid, the same stupid bug, I guess. I where, think like, it's it didn't just really, count. really fucking dumb, and it's just, I'll just stand by the wall, and if Craig gets it, just stand by the wall, and I guess Kyllä just wait half a täydellinen second before you teräskeli. gap close it. Oh. Then I guess, I don't know. They need to QA this shit better. That's all I'm gonna say, man. Ois This vähän is- lähempänä. This Ei should ole not totta. be in the game. Honestly, it's not even about being mad or like molding. It's Well, I literally think it's just the Omega. It's the Omega Vielä se on vaan disappointment. karaokebaari, kun siellä Overall teet attacking teräs. faster than On it siellä, should. mutta se on siellä varjon puolella. Ei se ole hyvä. On täälläkin karaokebaari, jossa on terassi ja se on auringossa koko päivä. Ei mut ku tänne. Joo. Ei, koska te tuutte? Aha. This Never. fight was not Never. tested. Like, Not properly. Yeah, it wasn't polished. For sure, it wasn't polished. Like, there's hell? like at least 4 bugs that we saw. in this fucking fight. Pystysängyssä vaan nukkuu. There's way too much bullshit in it for them to test everything. Touché. Oh man, that is tilting. No. Man. To die to something like that, like fucking 12 minutes and 30 seconds into the pool. No, kyllä mä it's joskus so ajattelin, että tilting, joku man. pieni It's just roadtrippi tilting. olisi I'm ihan pissed. hauska I'm tehdä. like really, really fucking pissed actually. Ainakin ohikulkumatkalla. On the macro. Incoming YouTube video, boys. En saa vaan niin Hey, saatana last time kallista. he made a video about the auto attack on the thing, they fixed it. Just saying. I shouldn't have to make a fucking video. All right, that's it. I'm getting it all out of my fucking system right now. All right, now earlier in this fight, there was a bullshit auto attack that they ended up just removing. I said it was a Mikä fucking se on bug, and people were Pohjanmaa? like, no, just get good, blah blah blah. Well, Mitä? Onko se jossain Pohjanmaan suunnalla? Ei, siis tää on Satakunnassa. Kirjaimet toisella puolella Rip. Suomea. guess Rip. what? It was a bug. They ended up fucking removing it. So shut the fuck up. This is Eikö fucking complete Pohjois-Pohjanmaa? horseshit. This.
This is even more bullshit. Fuck. Tuuko sä taas junalla miitti? Luultavimmin. Naudi. Anna lisää rahaa. Mihin sä rahaa tarvit? Vittu headpiece. Mä voin craftata sen. Craftaa pois. Tarvitsetko sä materioja vai onko sulla materia? Mitä katso? Then the fucking... Mikä aiming headpiece? Joo. Näetkö sä minkä crafterin se? Onko se armoreri? Ootas hetki, se on... Weaver vai? Eikö se toi Repair-leveri kerro sitä? Joo. Joo, Weaver. Okei. Sillä sais ainakin tuon I-levelin tohon 640, niin sit ois erittäin hyvä olo. Kun näet tuolla toinen parti, mikä vaatis. Joka on 2 depsiä vaille ja toinen on Party Machinist Dancer Arsonista. P3 shit. I'm just gonna TLDR this shit because I'm not explaining this whole mechanic. But basically, this mechanic will put a magic vuln on you, okay? Alright, now watch. There's an explosion here, and then it jumps to me. Okay? It jumps to me. Now look at this magic vuln. Alright? Now watch this shit. Now I die instantly here. Oh, look to what? Oh, it's another fucking auto. They don't test this shit. Test your fucking game. This is bullshit. This is like 13 minutes into the fucking fight and yet another bullshit auto attack. Now I'm going to explain to you what happened. You do the mechanic correctly. Now this vuln is like 4 seconds, but the boss's auto attacks are magic. This is a magic vuln, okay? Now, you should not have to worry about dying to another fucking auto attack if you do the mechanic correctly. We do the mechanic correctly, but the auto attack, again, is all fucky, and it comes like half a second, a quarter of a second, a millisecond just before this vuln falls off. So if you will see, look, she starts her animation, though there's not even a number left on this vuln, and yet I die. Oh look, it already snapshot, but the vuln's gone. But now I'm dead. He's dead. He's in the grave. He's in the grave again. Here I am. Here I am. Also, talk about it. Okay, yo. So you need the mechanic correctly. Thank you. You know what I think should be accounted for in their fucking difficulty adjustment? Bugs. That's what I think. Dude, you cannot make a fight this fucking precise, man. You cannot. Or else you have shit like this happen. Unless they fix some of this shit, this ultimate is gonna have the lowest clear rates of any ultimate by far. Like, people are just gonna fucking give up, man. Dude, this is fucking dumb. Like, you cannot make a fight this fucking hard, man. People aren't gonna do this shit. Not even, like, people that, like, do ultimates are gonna do this shit, man. No one's gonna fuck with this. Dude, I'm so fucking annoyed, man. Holy shit. This is, like, the first ultimate that I have not had a good experience with. So if their goal was to make you miserable and not want to do the fucking fight, then they have very much succeeded. Holy fuck, man. A fight can be hard and enjoyable. Jesus, mother of God, dude. This fight is just a miserable pile of shit. Like, I don't mind wiping. I don't mind dying, okay? But when... Yes. Headpiece. Thank you. Yep. Meld. Ei tettiä. No mikä ottaa? ...641. Vieläkö olisi se hyvä party kasas, mikä näyttäisi, että 640 leveli masinisti puuttu. Dammit, ei oo enää. No. When I die after I do something correct, then that's fucking bullshit. Like, the fight is already hard enough, right? It's already hard enough. And on top of that,
you have these little tedious, like just bullshit nonsense that was clearly not tested, just fucking sprinkled throughout the entire fight. It's just, dude, it just starts to wear at you, man. It just starts to fucking wear at you. Dude, No, it's like, it's not even like Frank was trying to get to his tower, tilted, there was, like, man. 2 It's other just color gods extreme around him, disappointment. It's and I like, was in the- it's way, Yeah, way, should have way gone with me, beyond. Frank. It's And I would tilted. just- I'll make the busters just for you, Regan. And Joey. You're welcome. Oh! Oh, I'm sorry. Fuck. You're welcome. And Joey. What? No. Okay, okay. I got right. I need one more person. We don't have one more person. Tauntaun, you're in the wrong spot. Point it away. Oh, I'm sorry. Oh my god. I'm taking first funnel. Timo, don't be at the cardinal. Don't be at the cardinal. Oh my fucking god, dude. Oh fuck, Living Dead's on cooldown. Oh no. Turn around. I'm upset. That's not fruit justice, that's Alexander. Mitä? Mitä sano? I will die by this zone. Whatever. Fucking Are you hell. alive? Dude.
left, healers right. Right. Yes, Look at A. Wait, what? Dude, I thought we were looking at A. No, you look at Alexander Prime. What? Why? We always look at Alexander. We've always done it. We went over this. Looking at Alexander. Yeah, looking at Alexander Prime. And Alexander Prime, I think, is actually south. What? Oh. Silas agrees. Uh-oh. Whoa, dude. Okay. Oh the god! Jep. Juu. Eikä vieläkään päässyt. No, kun mä Ajattelin 8 jo. Mä menin toiseen partiin, missä oli yhdelle masinistille paikka. Se laitettiin wipidi. Nice. Ja just sopivasti 640 i-leveliä vaaditaan kans. Wait, why do you have LV2? R. On vielä mielenkiintoinen bugi. Mikä? Toi kun pop-auttaa ton streami-ikkunan ja sitten jos sen koittaa laittaa takaisin, niin se aina käynnistää koko Discordin uudestaan. En mä tämmöstä voi tehdä. Okei. Okay. Enkä ole ainut jollain tämä ongelma. Okei. Näin on. How was the day? Defamation left, everyone else right of field. We're in the wrong spot. Pretty sure Buddy's back left. Yeah. Yep. Yeah, it was. God. I'm dead. Spread out. Gotcha. Oh my fucking god. Emo, I'm defamation. Stillness. Just stay still. Something's wrong. We're going on me going south. Vittu, joko me mennään. Let's kill boss, please. Sitten voi mennä hakkaa päät seuraavaan. Oikea sen. Oh hell yeah. Liekin. Never stop the madness. Oh yes. Pio was a battle against some fierce demons. Alright. Joku kävi ripulilla. Se oli hyvä, että se ilmoitti kuitenkin kaikille. Niin mäkin aina tekisin. Yes. Pullia. Ai kärsimätön nyt se.
Oliko se limitkut vai mikä praktise? Ei, sisällä se 2 training. Joo. Herra siunata ottaa pitkään nykyään toi vitun tacticiankin. Jep. Oi, rahaa tuli. Oppa. Jaha, mitäs siellä on kuolleet? Joo, meillä on nähtävästi toinen healeri kuollut. Sekunniksi katsoin muualle. Ei vaikka katsoin, näyttää hyvältä, näyttää tonk! Joo, meidän toinen healer oli kuollut. God fucking damn it. Gosh darn it. C2 practice party, me ei päästä partiaalista formista eteenpäin. Aina sama juttu. Enrake party, no. It's martialis party. Sitähän se vähän tahtoo olla. Ihmiset ajattelee, että sitä voi vaan niinku sillä just wing it ja sit pitikin tietää jotain. Se aika hyvin, mitä itse nyt on sitä vetänyt, niin aika hyvin pystyy just wingit. Kunhan vaan väistät yksi kerralla, niin hyvää tulee. Ei siinä ole mikään kiire. Siellä ei selvästi väistetä. Oh no! Oh no!
Everything is Se varru alright. kerkes ottaa agrovia. Alkoi hikoiluttaa, kun itse oli kakkosessa. No. Not like this. I'm too pretty to die. Tää sun kohtalo ottaa niitä tank-boostereita. Tää shield jumpan tähän. Selvä. Näistä aika hyvä, mitä on itekin linja. Amazing. Is this it? Mä en tiedä. Katsotaan. Elikkä 4 komeettaa. Sinne mennään jotkut. Kuka sinne meni? Sinne meni tankit ensin. Näin. Tänne mennään tänne. Ja sitten mennään... Niin muut peittää ne noita karypliksiä päin. Joo.
Ettei rikota meteoriitteja. Toi ekliptik meteoriitti on tonttu. Epileptinen meteoriitti. Epileptia meteorit tulee. Joo. Tässä sitten tekee. Mä vittu muista. Oliko se martialistormi seuraavaksi uudestaan muistaakseni? Mut tällä kertaa ei tuu Chariotti ja Donutti, vaan tulee Two Minds. Meillä ihan väärässä on, niin nyt tulee just se. Seinä. No, duality. Eikö niin, nyt tulee tää toinen vitun Chimeri. Mikä? Knockbacki. Knockbacki. Kaverin kanssa seinää. No, sit tulee partneristakin jossain kohtaa. Tämä, onks tää samanlainen kuin se eka? Ei, tossa ei tuu keskellä noita räjähdyksen. Eli se on... Tuli eli kauas. Parin kanssa. Tässä oli siinä. Tää voi oikeesti olla killparty. Mitä vittua? Ei voi olla. Eikö siis tässä ei tule enää mitään muuta kuin LC2, joka on tämä. Katsotaan numeroa. Ei tuu. Eli mun ainut hommani on mennä tänne. Mitkäs numerot tuolla on tuolla kaukana? 1, 3. Oo! Ei ollu. 1, 3. Hilleralpe! Ja kello paikalle niin vitun nopeasti. Ei kerki. Eikä siinä. Se oli niin clean, mut defamation meni vituiksi. Eli siis 1, 3 kauas. Siis 1 tonne, 2 tonne, 3 tonne, 4 tonne. Muu tiimi tonne C ja sitten käännetään bossi siihen suuntaan, että tuleeko sieltä swinging kikki vai mitä. Siis 4 numeroa sulla? Joo, 4 numeroa. 1, 2, 3, 4. Ja nyt tuleekin Make Face Part 2. Ei kai. Se näytti niin hyvältä, mut sit joku unohti niinku helpomman vitun mekaniikan. Katsotaas. Joo, siis Anatia lähti niin vituun myöhään. Ja nyt kuolee ihmisiä. Toi henki. Ahaa! Oh. Anatia, come on. Eli bossikään tekee joko eteen tai taakse iskun ja te kääntä. No mä en muista vaan mikä se oli, swinging kick ja joku muu. Kiitos Annette.
Sprintti vähän päässä. Konk. Sprintti vaan ei joskus vittu halua olla yhteistyöhaluun. Vähän niinku potion. Vähän niinku potion. Me kuoltiin vai? Ei, se kerkis. Se kuoli vaan. Ja nyt joku muu kuoli. On tuo meteori. Ja siellä mentiin stackiin for reasons unknown. Ja tässä tosiaan väistetään tuota toista meteoriittia, ettei bossi. Joo. Chimeric Form osa 2. Tuon puoli. No, hiileräpä. En jaksa alkaa pätemään. Meillä oli Healer LB3 ja me nähtävästi tarvitaan kaikki treeni mitä tossa on.
On tässä nyt enemmän potentiaalia kuin missä aikaisemmassa. On, siis ehdottomasti. Siis tää alkaa näyttää pikkuhiljaa hyvältä. Warning, this guide features the boss of the crack start. Just the order that they're... This out when this means that in a second, swinging kick, that swinging kick is going in the rear, will face towards the players to the edge of the arena. It goes off just about after the fourth group gets jumped on. Instead, they take a step out towards the wall. Swinging kick is now going to be baited out, and the group can dodge back towards middle to avoid getting hit by it. If you've survived all towards middle towards the wall, the thing that changes if it's front fire strikes, when the group gets jumped on, instead they take a step out towards the wall. Fire strikes when the group gets jumped on, instead they take a step out towards the wall. Swinging kick is now going when the group gets defamation. And now, when the boss will face towards the players it just jumped on. So if we move in a very short amount of time where the boss will face towards the players it just jumped on. So if we move in, now, when the boss casts swinging kick, that swinging kick is going in the rear and therefore out to the edge of the arena. It goes off just about after the fourth defamation. Ei mä tiedä miten tää toimii. Jatkuvaa toista. Annahan kunnon kultikäärin drifti ripitillä varmasti kyllä bossi kaapurissa. It took me 10 years to find the answers I'm made. I forgot about it in 2 seconds. I don't have anything that's really important to me. That's why everything is beautiful.
Can you hear it? The pulses of the living. The ironic rhythm is a grand orchestra. It's never the same tone. Who wants to stop this? There can be. When the violent tone is over, blue sky is more beautiful than ever. You see, I want that. Tähän tää piti käyttää. Haluat me tansserille yhtään partnerille. No. Please don't stop the flow. I drift tonight with wandering curves. I will be of this universe. I drift tonight a finite world. The finite one and the infinite one. It took me 10 years to find the answer something I forgot about it in 2 seconds. That's about it. Se menee. Ouli, sit kaikki ties mitä se tekee. Oh. Ai se pari kuoli. Mihin ees kuoli? It took me 10 years to find the answer something. Oh. Kaikki maailman aika, eihän se tee mitään muuta magefeissiä enää. Ne kuoli varmaan siihen, että se ei ole liian kauan AOS. Oh, ei oo kilpiä. Tuolla jo toinen. Hiilari. Oh no.
Ei ollut tankkiswap. Tilanne eskaloituu. Tuolle varmaan nyt. Et siis kuollut. Sulla on healeraa vai? Ei sitä voi käyttää. Oh no. Potential. Potentiaali. Siis toi on niinku... Toi oli kästi ennen Enrake muistaakseni. Sillä oli aika paljon hipareja, mutta oli ihan meille kuolleitakin. Siinä lopussa vähän pakkalevis. Ei edes pahasti, mutta yksi kerrallaan kun ruumiita tulee. Joo. It took me 10 years to find the answer something. I forgot about it in 2 seconds. I don't have anything that's really important to me. That's why everything is beautiful.
Can you hear it? The pulses of the living. The ironic rhythm is a grand orchestra. It's never the same tone. Who wants to stop this? There can be. When the violent storm is over, blue sky is more beautiful than ever. You see, I want that, that's all I want. I'll just be a practice tea. Please don't stop the flow. I drift tonight with wandering just. I will be a vast universe. I drift tonight a finite world. The finite one and the infinite one. It took me 10 years to find the answers something. I forgot about it in 2 seconds. That's about it. Ai. Jaha. Työt on tehty. Mä jaksoin käydä koko tunnin töissä. Nice. Oh no. Klämmi. Lapissa siis. Onko lämmin? Niin joko toi munkki viimeinkin menisi Depsistä ohi. Ei kai nyt semmoista. Mäkin teen varmaan vähemmän. It took me 10 years to find the answers something. I forgot about it in 2 seconds. I don't have anything that's really important to me. That's why everything is beautiful. Tosi kaunis tonnekin asti. Jesus Christ.
hear it, the pulses of the living. The ironic rhythm is a grand orchestra. It's never the same tone. Who wants to stop this? There can be. When the violent storm is over, blue sky is more beautiful than ever. You see, I want that, that's all I want. I'll just be a practice tonight. Please don't stop that flow. I drift tonight with wandering just. I will be a vast universe. I drift tonight a finite world. The finite one and the infinite one. It took me 10 years to find the answer to something. I forgot about it in 2 seconds. That's about it. It took me 10 years to find the answer to something. I forgot about it in 2 seconds. I don't have anything that's really important to me. That's why everything is beautiful. Taas numero. Älä. On se, kun ihminen haluaa tehdä. Ai voi.
Te tapoitte koko parin. Epätoivon huoka. Can you hear it? The pulses of the living. The ironic rhythm is a grand orchestra. It's never the same tone. Who wants to stop this? There can be. When the violence tone is over, blue sky is more beautiful than ever. You see, I want that, that's all I want. Vittu toi Anaati oli ainut, joka ei liikkunut toiselle puolelle kästin jälkeen, ja se seurasi tota Anaatia. Oi voi. Eli se oli niinku 25% chanssi, että se otti se ainoa targetin, joka oli väärät puolelle, ja se otti se väärät targetin. Of course. Of course. It took me 10 years to find the answer to something. I forgot about it in 2 seconds. That's about it. It took me 10 years to find the answer to something. I forgot about it in 2 seconds. I don't have anything that's really important to me. That's why everything is beautiful.
hear it, the pulses of the living. The ironic rhythm is a grand orchestra. It's never the same tone. Who wants to stop this? There can be. When the violent stone is over, blue sky is more beautiful than ever. You see, I want that, that's all I want. I'll just be a black as tea. Please don't stop the flow. I drift tonight with wandering just. I will be a vast universe. I drift tonight a finite world. A finite one and the infinite one. It took me 10 years to find the answer to something. I forgot about it in 2 seconds. That's about it. Vittu hiilerää peli. That's what you're talking about. Eikä numeroa taas. Nice. It took me 10 years to find the answer to something. I forgot about it in 2 seconds. I don't have anything that's really important to me. That's why everything is beautiful. Seuraava Entrake-kästi. Ja meni hetkeen, tää tekee vielä yhden Ravenin ja sit se tekee Entrake-kästi. Kill it. Siis tää on vitu kuollut. Siis ei tästä pitäisi olla mitään epäselvää. Jos äkkiä sen.
I am free! Hurraa. Vittu 8 tuntia. Mm. Neljä koppia. Luutti. Tarvitsen tonne. Oli siellä 191. 2. 81. Ei kun 291. Tässä on vähän blurria tässä streamissa. Et tarkka. Yes, thank you. Sinne se vaan meni loot-koplailemaan. Paree ois saada. Minäpäs otan nämä tästä, hei hei. Mä voisin ottaa myös tuo. No Insure B10. Jos kävis hieman koskee ruohoa kyllä tämän jälkeen. Eikä voi rollata, saatana. En saanut. Joku Et rollas. saa. Joku rollas vähän paremmin. 92. Oi. Oliks jossain 92? 94. Todennäköisesti. 94. Se olisi ollut sopivan suolainen. Freedom. Niinkö se edes mitenkään? Toi on ärsyttävää, kun on noita Antarketa tuolla face, niin sit pitäis kaikki on pois. Pitäis tässä nyt sitten komboa vielä kesken. Mut se oli sit siinä. Nyt pääsee vaan clear parteihin, jos haluaa. God bless. It took me 10 years to find the answer to something I forgot about it in 2 seconds. That's about it. Kill. Käy. Vihreät pariset ei oo pöllö. Ja 10. Kyllä mä 10 menen, mutta mun tarvitsisi kyllä käydä kaupaset. Ei kun vaan. Kauppaa ja sen jälkeen voi yrittää uudestaan.
Auto shutdown initiated. Powering off. Powering on. Mic off. Sugoi. Ei sitä. Just sitä. Vähän ruokaa kupuja vois katsoa mitä kympissä tapahtuu. Ei varsinkaan sitä. Mitä? Ei varsinkaan sitä. Warning, this guide features week 1 strats for P10S. While the information in this video should be accurate enough to get you a kill, more optimized strats are almost certain to be discovered in the following weeks if they haven't already. Make sure to check the description below for links to any newer, better strats. Hi guys, and welcome to a Hector lecture guide to the fight P10S. This is Pandemonium. Pretty sure I pronounced that one correct this time. For this fight you need spread positions. Tanks and melee should be on the outside platforms, and healer and range spread on the inside. These spreads need to be far enough apart that you don't overlap with these pretty large web AoEs, nor do you overlap any of the pillars on the arena. There are pillars on either side of the middle of the poison puddles, and also one in the bottom left and in the bottom right of the arena. There's 2 sets of towers. The 3-3-2 pattern should have tanks and melees within melee range, while healers in range take the other spots. And the second set has 4 towers in the front and back. You should have tanks and melees in the front, healers in range to the back. The exact spread doesn't matter. There's also a mechanic that has lasers, and you need an agreed-upon laser order. This guide will show MRHT for melee, range, healer, tank, but the only thing that matters is having melees first, tanks last. Finally, my guide's going to be showing the one-tile version of spreads. For this has every player spread over on the far left platform. Tanks and healers are left, DPS are right. When they need to do partners, they just slide horizontally. And when they need to do roll stacks, they just collapse together vertically. Note that currently in Party Finder, you will find plenty of groups that still do this on separate platforms and separate spreads and stacks depending on if you do partners, the front, healers in range to the back. The exact spread doesn't matter. There's also a mechanic that has lasers, and you need an agreed-upon laser order. This guide will show MRHT for melee, range, healer, tank, but the only thing that matters is having melees first, tanks last. Finally, my guide's going to be showing the one-tile version of spreads. For this has every player spread over on the far left platform. Tanks and healers are left, DPS are right. When they need to do partners, they just slide horizontally. And when they need to do roll stacks, they just collapse together vertically. Note that currently in Party Finder, you will find plenty of groups that still do this on separate platforms and separate spreads and stacks depending on if you need to be in groups for when you have partner stacks, or if you need to be tank healers left, DPS right for when you have roll stacks. This is also totally fine, totally valid. I'm just not going to show it in my guide because it's not. This is a raid wide that comes with everybody's favorite, a bleed. After Ultima is Soul Grasp. This is a tank buster that targets the top player in aggro for a dual tank buster. Overall, Soul Grasp hits for 4 hits. Pop some light cooldowns and share this. You can also have the main tank take it just with invul.
Next up, the boss casts Dividing Wings and loosely spread with tank sealers on the left, DPS on the right. 2 staves are going to appear in the middle of the arena. When the boss casts Steel Web, a random support and a random DPS will each be tethered to one of the scepters. Which one you're tethered to is random. Another support and another DPS will get one of these stacking web markers. Use the waymarks that I've positioned here to make this easy for you. The players with the tether should go to the 1 and the 2, whichever marker is on the side you're tethered to. The support with the stack should go to the 3 marker, and the DPS with the stack should go to the 4 marker. If positioned correctly, everybody should look like this. The other players that don't have anything need to be within the web, and they need to be stacked at the edge of those web AoEs. It's going to cause problems if you're too close, which I'll describe in a second. If everybody's in the right spot, the cleaves go off, they're very wide. The players that are cleaved by the tethers are going to have a bleed, while the players that were in the stack are going to be webbed together. This is why we had to be at the edge of the AoEs, because if you were too close together, the webs that you have between you would turn pink and are unbreakable. Note that the webbed players have one of these debuffs here that's slowly increasing over time. If it gets to 5 stacks and they haven't been broken free yet, they're going to die. To break them free, simply have the players who took the cleaves run through the webs. These can be a little bit finicky, but if you run through them clearly, they should break. Now look out for an in-out mix-up. Circles of Pandemonium means that you dodge to the inside. If instead you got Pandemon's Holy, it's an out. This matches up almost perfectly with the boss's hitbox. Next up, the boss will cast Wicked Step. These are the tank buster towers you've seen in normal mode, but with an extra fun twist. Here, the tanks need to position on the northern inner diagonal. Here's a little zoom in on it. The idea is that you need to be slightly north of the middle of the tower, on the inside, and closer to the east-west line than to the north-south line. If you position correctly within your tower, when the boss hits for the tank buster, you're going to get sent flying and will land on the outside platforms. Note that this is both a tank buster and comes with a bleed, so mitigate it to reduce the damage of both the initial hit and the bleed. Afterwards, have your healers drift left and your DPS drift right for Entangling Web. Both tanks, a random healer, and a random DPS are targeted with these AoEs that are going to drop puddles at the end. They need to go together to make a bridge. You're only going to be able to make a bridge if your AoEs overlap, so make sure you're very close to the edge. As soon as the puddles appear, dodge out of them as they hit for damage 2 seconds later, and then tanks can immediately cross the bridge. You'll need to, because next up is Pandemoniac Pillars. Hop inside your pre-assigned towers, and now get ready to try to find a safe spot to dodge into. This can be tricky. Here's how it works. The back row is always unsafe because the adds that drop always shoot lasers. The boss is also casting Circles or Holy, so get in or out respectively. At each of the towers, you're going to get another ad spawning. The ads that have the halo above them, like you see in the top left, these shoot out lasers and are going to do the donut AoE you may have recognized from normal mode. This means that directly under them is a safe spot. The ones that have the spikes instead shoot chains into the ground. These are going to make point-blank AoEs appear underneath them, so you need to be slightly to the corner of them. Either is capable of acting as a safe spot. Just read the attacks themselves, dodge the in or out from the main boss, and find yourself a place to stand. I'll slow this down so you can see how the AoEs overlap to see roughly what these safe spots look like. Next up, the boss casts Silk Spit, and go to your pre-assigned spread positions, making sure to go across the bridge so you don't get yourself a 40-second poison debuff. Make sure you're spread out properly, and just as these finish, the boss is going to cast Demoniac Bonds, and I need to have the party list over on the side because you need to see what debuffs you get. You're going to get a mix of 3 debuffs. This debuff means spread away from everyone else, this debuff means partner up with one other person, and this debuff means that you need to be in roll stacks, so 4 people. The partners will always target either all supports or all DPS, so you just have a support partner with a DPS. The roll stacks always target one random support and one random DPS, so you have all the supports collapse together and all the DPS collapse together. Which of the 2 debuffs you get and the order you get them in will be random for this first set of bonds. Before we worry about that, first is Pandemoniac Meltdown. This is a line stack, but 2 players are targeted with spread line AoEs. They should not join the stack, preferably 1 to the left, 1 to the right, though you can fit 2 to the left as their AoEs are much smaller. Afterwards, start heading towards your assigned positions for how you're going to spread for your debuffs. You need to get off the main platform because the boss is casting Touchdown, so the whole main platform will be unsafe during the debuffs. If you haven't yet, look at your debuffs to check which one's first. In this case, we have partners going off first, so the groups will partner up, followed by spreads. As soon as your partner debuff reaches 0, you can start to spread. The partners will go off and spread to the far left and right edge of that platform to be able to avoid overlapping for these.
just to show you what this would have looked like if instead we'd had the roll stacks just smushed together vertically, and then as soon as the roll stacks go off, spread back towards your spread positions. However you deal with that, the boss is going to cast an Ultima Raid Wide, followed by a Soul Grasp Tank Buster. We get another set of Demoniac Bonds. This will always be spreads and partners, but the order is random. Head to your other tower positions, the tanks melees in the front and the healers range in the back, for Pandemoniac turrets. You're going to get some numbers appearing above each of these adds that's just fallen down, and this is where that order that we discussed at the beginning is really important, in this case MRHT. Let's break down how this mechanic works, as it's probably the trickiest in the fight. One at a time, in number order, these adds are going to activate. Their hitboxes become visible, and they start aiming a laser at the nearest player. That player can turn these adds. When the laser goes off, every player hit gets knocked back. The nearest player, when the laser went off, will receive one of these debuffs here, meaning they cannot be in any additional lasers or the damage will instantly kill them. Additionally, the damage from the lasers is shared amongst every player in it. The only player that can feasibly take one of these lasers by themselves is a tank. Every other player needs at least one other player with them to help them to survive. So if a simple way of doing this could be have an entire light party in front of the one with the melee closest, and every time you're hit and get the debuff, you just peel off and you don't take the next laser. Range closest on the second, healer closest on the third, and tank closest on the fourth. This unfortunately leads to a lot of extra movement, so I don't recommend this version. Instead, the version I'll show is what's sometimes referred to as 2-2-2-1. The only additional player in every stack is the tank. So the first one is just the melee and the tank. The melee peels off and the range steps in front. The tank moves across and the healer is nearest. And for the fourth hit, the tank takes it by themselves. This hurts, so at least use a short cooldown, if not a long and a short. Now let's look at how this all looks together. Group 1 will always take the leftmost of the number that they need to take. Group 2 will always take the rightmost of the number they need to take. First ones activate, melees are in front, and the melees and tanks ride it together. Melees are going to dodge this laser while range step in front. Tanks slide over, and melees and range are all on the outside. Note the melees are starting to move forward, and the range are starting to move backwards, because we have to deal with our spreads and partners at the end, and we want to have tanks and melees end up near the front, healers and range end up near the back. Third laser, healers take it in the front. And now everybody's on the outside except for the tanks who take this one alone. Now we resolve our debuffs. It's spread first this time, followed by partners. Just to rewind a bit, the pattern we just saw was the one where it was the outside first, followed by inner lasers. You can also get inside first, followed by outer lasers. And if you're unlucky, the dreaded cursed pattern. This pattern's so tricky because you'll notice the 1s are not opposite 2s, the 3s are not opposite 4s. We're going to have to aim at least one of the lasers diagonally. Let me show you what this looks like. The ordering and assignment pattern, and if you're unlucky, the dreaded cursed pattern. This pattern's so tricky because you'll notice the 1s are not opposite 2s, the 3s are not opposite 4s. We're going to have to aim at least one of the lasers diagonally. Let me show you what this looks like. The ordering and assignment of turrets is exactly the same. You have the group 1 taking the furthest left, group 2 taking the furthest right. At the beginning, melees in front, tanks behind, take the first one perfectly vertically. Your ranged are already in position, ready to bait the number 2s correctly. Tanks pop sprint and slide over to get behind your ranged and take this vertically as well. Healers need to be out of the way. They can't wait in front of their 3 for this one. Healers immediately are going to slide over in front of the number 3s. Note that tanks might actually be the ones aiming these lasers because of how the aiming snapshots, but as long as the healers are the nearest player, they get the debuff and everything's fine. We aim this diagonally because of how the turrets snapshot their aiming. If you don't aim this one diagonally, sometimes the nearest tank might accidentally end up baiting both of the turrets. If that happens, they take both of them and they're going to die. Assuming you've aimed this correctly, everybody get out of the way of the last set of turrets. We're going to fire these lasers vertically, and then at the very end, resolve your debuffs. Spreads here, followed by partners. The boss will follow this with Pandemoniac Ray. Dodge away from the unsafe side. In Savage mode, this spawns a couple of glowing orbs. These are going to make horizontal AoEs, so just don't be in line with them. Horizontal safe side. Resolve your debuffs. Spreads here, followed by partners. And then at the very end, resolve your debuffs. Spreads here,
followed by partners. The boss will follow this with Pandemoniac Ray, dodge away from the unsafe side. In Savage mode, this spawns a couple of glowing orbs. These are going to make horizontal AoEs, so just don't be in line with them. We get another Ultima Raid Wide, another Soulgrass Tank Buster, and we get another Wicked Step set of Tank Buster Towers. Deal with these exactly the same way as we did before. There's another Entangling Web, and we need to make our bridges. Once again, nothing's changed here. Healer going left, DPS going right. Dodge the puddles. This time, tanks don't need to go across the bridge because this is followed with Silk Spit. Go to your spread positions. I wouldn't recommend having main tank and off tank swap here. Just stay and go to the tank spot on your side. As Silk Spit's about to resolve, Demoniac Bonds is going to give debuffs. This will always be spreads and roll stacks, but the order is random. Immediately head towards your pillar locations. Note, while tanks and melees are going to have a tight timing to get here, I'd recommend saving sprint if you can. There's more than enough time to get it without sprint, and sprint's really useful for the mechanic immediately after this. Soak your towers. Head to middle. Look at the boss's cast to see if you're in or out, in this case out, and find a safe spot based on where the ads are. As soon as you dodge this, you should hopefully have already taken note of what debuff order you have. In this case, it's spread first, then roll stacks. The group are going to roughly start to do their spread positions that they did for debuffs back on the left platform, but they're going to do them in the middle. The boss will cast Pandemoniac Ray, and everybody's going to slide over towards the safe side. Spread out, and as soon as that debuff resolves, immediately collapse vertically, making sure you're in a safe lane, watching out for the golden orbs. Here's just what it looks like if you have the reverse order. Here the groups have stacks first, so they're in their stack groups already when the Pandemoniac Ray happens, and they just slide over to the safe side. And now they're going to spread out vertically into their same spread spots. I recommend players on the far north and far south look for the furthest safe lane and take that one to give players in the middle more room to deal with theirs. South, look for vertical to the safe side. Spread spots. I recommend players on the far north and far south look for the furthest safe lane and take that one to give players in the middle more room to deal with theirs. When all said and done, you get a dividing wings, and tank healers and should be on the left, DPS on the right. Be near the bridges because these staffs are going to appear up on the far left and far right platform. Just like before, Steel Web's cast, a random support and a random DPS are tethered each to one of these staves. And we get a random stack marker on a random support, random DPS. We have to get out of middle because touchdown's being cast. This is real simple. Tank healers are going to stack at the front of the stave on the left, DPS on the right. Whoever's tethered to the stave, you just go to the one that you're tethered to and point it south. There's not really enough room to go horizontally with your webs here and still spread far enough, so I recommend forming a triangle. As soon as the cleave goes off, those players need to go break their players free by running through their webs. Yes. If you've dealt with all that, we've got a bunch of repeat mechanics for a bit. There's Pandemoniac Meltdown, there's a Soul Grasp, and now we get the final brand new mechanic here. This Dividing Wings is going to give you the same two staves that we've seen in the middle of the arena, but it's going to be combined with Pandemoniac Web, and we get a lot going on. So let's break it down. First off, we get 2 players getting tethered to the staves in the middle. 3 players are going to get these AoEs that mean they're going to drop puddles, and 1 player is going to get a stack. Here's where everyone needs to go. The boss will always combine this with Pandemon's Holy, so no one can be in the hitbox. The players with the puddles head down to the A, B, and C, whichever one they're nearest to. It's why we were roughly spread out beforehand. The tethers are going to point them out on their side, due west and due east. The stack is going to go down to D, and the unmarked players are going to help to soak that stack. I don't recommend being in a perfectly horizontal line, as you risk getting clipped by the cleave if they're a little bit south, so just be slightly south of where the stack is positioned. If everyone's in the right spot, the cleaves will go off. We're going to get puddles appearing at A, B, and C, and if they're perfectly placed, what we should get is that they're overlapping the pillars at the bottom left and the bottom right, and we're going to get ourselves a little web connecting all of it across the bottom. The 3 players that were stacked are working together, and they have their own puddles to draw. We need to immediately break them free. Either the players who took the cleaves or the players that baited the first puddles can do that. And now, they're going to go south, and they're going to go drop their puddles in almost the same spot.
See, that little web thread that we've made, we don't want to break that, so be careful not to run through it. Just drop your puddles due north of that. Make sure that these puddles overlap the pillars in the bottom left and bottom right corner and are overlapping each other. If you've done everything correctly, this should reinforce the web at the bottom to make a web wall that will need to survive the final mechanic. No Boss ei oo casts vieläkään demoniac bomb sikoja. at this point in time, and we get a random assortment of the debuffs from earlier. Toivon katsoa Spreads and netistä, something mistä else. se löytyy. Unlike every other mechanic where I've used the exact same spread spots, the exact same partner positions, the exact same roll stacks, I don't recommend using them for this one. The reason is that everybody for these debuffs, just before they go off, are going to get knocked into that web wall in the back. If you try to spread vertically, your tanks and melees are going to have a bit of a tough time trying to get all the way far enough spread out. Instead, if you get yourselves the roll stack debuff, Saattoi olla, mutta use this like 30 tosiaan seconds you have mä en before ole everything goes edes off, to avannut. have the tank Tai healers niinku slightly to the aivan left, the muuta. DPS slightly to the right, Mitään. and use these roughly as your spreads. No, ehkä mä menen seuraavana Instead, sitten you siitä, get the mutta mulla partner oli stacks. tarkoituksena, että mä Use the käyn exact same Unovan position seuraavana. you use when you go in the turret Näköjään en towers, mene. the 4 in the front, 4 in the back. This will have it so that your Yeah. tanks are next to Yllättäen. melees, your healers are next to range, and will make partner Komeeta stacks a takas. little bit easier. This is us taking advantage of the fact Tosin that we can kyllä horizontally kai sitä spread jotenkin voi before the speedrunnata knockback itsensä to make the spreads easier. hoenissa tonne Now comes the fun one. tasolle. Harrowing Hell. Use the Mulla exact kumminkin on amount näitä of spread out to the Pokemoneja north. niin vitusti, niin mä yritin vaan Instead, käyttää näitä if you olemassa get olevia yourselves niillä the roll siisata ja stack puskea debuff, itteni sinne nopeasti. use this like 30 seconds you have before everything goes off to have the tank healers to slightly to the left, the DPS slightly to the right, and use these roughly as your spreads. Tappaminen on aina hauskaa. If instead you get the partner stacks, use the exact same positions you use when you go in the turret towers, the 4 in the front, 4 in the back. This will have it so that your tanks are next to melees, your healers are next to range, and will make partner stacks a little bit easier. This is us taking advantage of the fact that we can horizontally spread before the knockback to make the spreads easier. Now comes the fun one. Harrowing Hell. The name is apt. This is hell for healers. This is a insane heal check and mitigation check, harder than what's been in most fights before. What's going to happen here is the boss is going to hit for 9 consecutive raid wads. The first 8 hits are going to happen over 12 seconds. Jaa. Vekka on kaadettu. Joo, niin mä katoin. Mitä vittu, harroin ihan 9 kertaa. With the final hits coming with the knockback that happens 15 seconds after the initial cast. As a result of these being so spread out, you need to be careful with your mitigations because a lot of them will fall off by the time that the final hits happen. So spread them out. Have some at the start, have some of them hit closer to the end. Note that Harrowing Hell is also wild charge, meaning that the closest 2 players are going to take higher damage than the rest of the group, so your tanks need to be in front just ever so slightly. Be aware that the tanks are going to take a lot of extra damage, so they should pop personal mitigations, and if possible, near the end of Harrowing Hell's set of raid wides, pop their invuln to make sure they survive and keep the party alive. Healers, make sure you're healing like crazy here. This is a great place to get value on things like Lilybell and Panhaima, though don't waste them right at the beginning, as you want to make sure that you've got enough for when the AoEs get faster near the end. When you finally see the knockback arrows, you've got 3 seconds to spread out a little bit, make sure everybody's healed up, shielded, and mitigated before you get knocked into the wall. You're stunned for about a second, and then you need to immediately get into positions for the first debuff. In this case, spread, followed by partners. After this, it's all easy street. Ultima Raid Wide, Soulgraph's Tank Buster, Wicked Test Step Tank Buster Towers, dealt with exactly the same way that we've described before, Entangling Web to bait puddles to make bridges, and now tanks should come back after this one because we get what's, I guess, a new mechanic. It's Parted Plumes. It's the same thing from normal mode. Get out of middle, look at where the first AoE spawns, start behind that. The added difficulty level here is as it's resolving, the boss casts Pandemoniac Ray, but you have time to just deal with Parted Plumes and then immediately get to the safe side afterwards. Watch out for orbs. Don't go too far north or south here because immediately after orbs, the boss casts either a Circles or a Holy and you need to get in or out. There's a Silk Spit Spread to deal with, Pandemoniac Pillars, a Pandemoniac Meltdown line AoE, and finally the boss does its soft Enrage, Harrowing Hell.
This is the exact same damage, and therefore the exact same pain to heal and mitigate through, but the knockback at the end is not possible to survive because you have no web wall to save you this time. I'd recommend throw your mitigation on, but focus more on killing the boss because from the start of the cast, you only have 15 seconds before it is a hard enrage. If you haven't killed the boss before the knockback happens, it's game over. That's everything. If you haven't killed the boss before the knockback happens... Ei kun siis tossa P10 on siisti enrage. Sen sijaan, että se tekee vaan vää, kuole, niin sillähän on yksi mekaniikka, missä pitää tehdä seinä. Ja siitä Harrowing Hell, mikä toi nyt on heal checkistä, selvii sillä, että kaikki puskeutuu seinään vasten. Nyt se tekee sen uudestaan, ja sitten jos seinä, niin kaikki vaan lentää vittuun. Omasta mielestä aika siisti idea. Paljon parempi kuin joku vaan, että pläps. Möl. En tykkää. HH into kill MRHT 2221 Hector. From start Hector 2221 West Platform. Okei. Sinne meni. Olit susilla leikkaa ne strategiat. Ymmärrettävää. Kyllähän tämä kuulosti aika pahalta. Täällä on niin kuumat aivot sulla. Kuuma. Ihan vitun kuuma päivä. Oispa täälläkin kuuma. Helvetti. Mulla on vitun kylmä satama. Toppatakki päällä pitäisi olla. Tää on hyvä näkyy. Vatakki päällä ja konnella istuu ja pelaa Pokemonia. Ascension Ring of Fire. Yes. Meld. I drive tonight on finite one. No niin, nyt kun on sentään uusi fight, niin nyt ei edes haittaa mennä from start party. Onko paljon? Täällä on minä ja Cecilia Vrax. Sehän riittää yhteen tappo. Niin riittää. Cecilia on kuitenkin mega gamer. Näin mä oon kuullut. Juu, mä kuulin kans. E10S, mennään katsomaan. Alright, let's go. Missä äätö joko mennyt? No, okay. Ehkä se on elossa. Okay. Siellä se jossain. Diablo kuitenkin hakkaa tässä. Se on kyllä väärin, sen pitäisi pelata Pokemonia. Oi, hyvä näin. Voiko joku väärin, teidän molempien pitäisi pelata äässiä. No niinpä. Ootas siis hetki, voiko joku panna Yasumi? Siis right click. Pan. Hei. No siis nauti vaan kysy, että voiko. Mä voisin, mutta mä en tee sitä. Check this out. Nöss. Ei taas tätä. Kiva olla Nössön kaveri. No niinpä. Quick break.
Vähän vois kyllä ääs. Nyt yksi ääs ja sit tauko ja sit illalla toinen Älä ääs. saatana laita tommosta. Sit klehari. Ääs! Niinpä. Yksi everything. salva riittää. Mä en ole ikinä Discordissa onnellissa. Nyt. Ja mikäs tää nyt on? Tää ei oo... Tää ei Jää. oo Senhor, kun tää on Xenosis Vex. No täällä on vielä Cecilia Vrax. Yeah. Suddenly Xenosis I'm not Vex. gonna die here. Ei vittu tuo lyö. Tuo sitä. Kaikuttaa kivalta. Se oli nopea. Summonoit itse Nyt saatana. Jasu mennään. Pokemonit Ei. Jahu. Jasu, nyt menee Pokemonit kiinni. Ihan oikeesti. Okei, 5 minuuttia. Sitten oikeesti loppuu. Mä vedän piuhat, jos piuhat vedän, niin et lopeta siihen paikkaan. Saatana, tulee pahat traumat menneisyydestä. Healer Ai me, niin, healer aina me. kävi. I got Vanhemmat provoked, veti I aina got piuhat, provoked. kun ei Cannot rep Pokemon this, I mennyt cannot kiinni rep ajoissa. Yhden kerran Oi. mä olin mummolassa ja sitten mä en muista mikähän se oli se keissi, mutta siis mulla oli siis Game Boy Colori ja mulla oli siihen siis se semmonen, niin että sä pystyt vaan survaseen se seinään kiinni tyyli, että se on verkkovirrassa, ei tarvitse paristua. Mä en muista pitikö sen alkaa jotakin käyttää jotain muuta, mutta se oli vaan, että no, että otetaanpa tuo tuosta pois. Niin sitten niin meni vituiksi se koko homma siihen, että ei helvetti, että mä en ole seivannut vuosikausia. Se oli kyllä vittu, mä sitä koitollut seurannut pitkään aikaa jossakin tommosessa pelissä, sitten joudut juoksemaan kaiken uudelleen, kun katkeaa virta tai... Unlucky. I'm gonna shake that. Tämmöisikö se uuska lähtee vielä pukaamaan sen kappeenkin, tai minkä kympi, mikä se on? Täällähän se ollaan partissa. Oi voi. Cleanse Mutta olisi kyllä saanut se ensimmäinen karkotettua ihan tarpeeksi. I have a lot of mit. Mulla on paljon kärsivällisyyttä, paitsi jos kue on pidempi kuin Melee sekunti. will be one, please. Melee will be one. No se oli kyllä paha. Se oli, jahas, let's go. Ei liian hidasta mennään. Expertti joutui sekunnin jonottanut. Ja oli ihan liian hidas. Oh my god, dude. Woo! Yay! We... Tulee paha mieli pelkästään se sun ykkösen kattomisesta. I need to repeat that shit more to myself, man. En. Spotify on tos mulle antanut ihan uskomattomia reivibiisejä koko aamu. Kyllä. Kuka on antanut? Spotify. Ah. Antanut randomilla mennä ja ottaa listaa, niin koko ajan tulee semmosia kunnon reivi, laaseri, passajytä, meihemmäitä. Mikähän mulla oli, mä eilen kuuntelin sen, mä en muista enää yhtään mitä sillä oli sillä mun viikon suosituksessa. Ai niin, sekin on asia. Mä en nyt tässä hetken kuunnut. Niin se oli siinä hyvä, kun piti mennä tuonne äässiin. Niin heti ensimmäinen biisi, mikä seuraava tuli, niin Pokemonin Gym Leader Battle Music. Jotakin anime-biisejä tuolla on. Ja sitten oli Eldankajärven jää. Eldankajärven. Kaikki on aina niin hyvin, kunnes tulee se eestinkielinen levoton tuhkimo sinne aina. Se on tosi monesti mulla. Mä en voi käsittää.
Siis, oi jösses, onks tää... No ei, kyllä tossa itse asiassa tapahtuu yksi ainut asia, mitä tapahtuu niinku alkuun, vittu. Minkä takia Depsin rooli on tehty näin tylsäksi nykyään tässä pelissä? Eikö se heillä? Pitäis varmaan. Yksi et pelaa Black Mage. Ootko sen HP9 läpi vai? Juu. Ei siis Black Magekaan, siis Black Mage on sama mitä kaikki muutkin Depsi-dealaa, et sä kaivat nenää ja tiedät, koska omasta mielestä loppujen lopuksi nappuloiden painaminen järjestyksessä YKK ja adaptoituminen siihen, se ei ole mikään hauski juttu. Hauski juttu tässä pelissä on tehdä erilaisia mekaniikkoja, tehdä ne oikein. Siis itellä oli vähän sama silleen, kun mä pelasin sitä Depsiä niin paljon ja sitten kun mä kokeilin sitä sakeen hiilaamista, niin siinä piti niin paljon muita asioita tehdä, mutta kun vaan tykittää vaan nappeja ja varoa sitä paskaa maassa. Täällä vaan jotain vitu ranget DPS-pelaajat vaan huutelee, kun DPS painaa vaan nappuloita. No, painaa vaan nappuloita ja DPS niin vai se sake testasi sitä, niin paljon paljon kiinnostavampaa itse sitä niin se pelaaminen siinä vaiheessa. No siis mun mielestä Black Magella, kun yrität minamaksata, niin sama ajatusprosessi kuin healerilla, mutta sun ei tarvitse vittuakaan mitään muut tekee. Saatana, se on paras. Ja Vipen parti useampaan otteeseen. Ai se on parasta. Siis, mä eilen sille viimeisellä pullilla olin niin lähellä. Mä olin niin vitun lähellä, että mä vaan pullaan Senhori partyi siinä tankboosterin aika. Nice. Mä olin niin lähellä. Oisit tehnyt. Mulla oli Senhor targetattuna jo, mutta en mä. Onninen heti. Mulle käy. That shit more to myself, man. Ai mitä? Häh? No niin, mennään hakkaamaan se vitu. Hetki vielä, niin mä niinku saatoin ehkä vasta herätä, niin... Oi, hyvänen aika. 6, mitä sä olisiko se tossa 3 tunnin päästä sitten? Ei ollut. Kello 18 mennä. 18 on reikä. Mitä? No eihän me vittu tiedä mitään sitä satana fightista. Häh? Eihän mä siellä kuin viikko oltuko. No ei oo ollut. Ja ei me olla päätetty mitään niitä mekaniikkoja, miten me hoidetaan. Ja sitten me tulee ei olla. On. Eihän meillä ole mitään vitun järkeä siinä touhussa. Katsotte sen minun videon sieltä, niin kaikki on siellä. Se vittu tää Wicked Step on hauskan näköinen liike. Mulla on ihan Pepsiä. Babies. Mulla on babies. Haista vittu. Odotas hetki, B9. Instant suolaus taas. Ai vai. Pitää mun päästä katsoa sunnuntaina sanomaan kummipoilla, että sillä on ehkä paras kummitäti, kun se on kuitenkin klarannut ääs. No joo, mutta onko se Pokemon Champion? Ei, mutta silloin ääs. On se aika kova. Siis en minä, mutta mä opetin... Sisko ei tykännyt, kun mä opetin pelaamaan se Pokemon Go, kun se oli koko ajan menossa jossain pihalla. Sitten vaan joskus tuumpas sen tänne, että sinä kun kerran opetit pelaamaan, niin viepä se sitten kerran. Voi. Meillä oli ihan hauska. Pitäisikö se itekin laita Pokemon Go takaisin? Mä en oo sitä poistanut sen jälkeen, kun se julkaistiin se. No oli pakko poistaa vanhalta puhelimelta, jos ei ollut tarpeeksi tilaa millekään ohjelmille. Niin. Aina mitä kerran on vaihtanut puhelinta olisi, niin sitä äkkiä latasin sen takaisin, mutta muuten ei. Mulla ei ole mitään muistikuvia, että mikä se mun accountin nimi oli. Mä vielä aloitin sen silloin, kun ei ollut edes Suomessa julkaistu. Mä latasin sen silloin netissä se versio. Vai mikä japaniversio se on. Hirveä criminal. Pakko oli päästä lästämään. Ladataanpa tätä möykkyä. Sitten toivottavasti miitisä on sitten Pokemon
setteri, kun mikä se on se stoppi sinne paikan päälle. Olikohan siinä, mä en muista. Viimeksi kun katsoin, kyllä siinä ainakin Pokemoneja oli siinä rannassa aika paljon, mutta en muista, olisiko siinä ollut stoppi. Ei varmaan ollut. On pakko olla. Satana kivi requestata äkkiä sinne. Niin. Yksi nopea kivipirtti. On se kuitenkin nähtävässä, kun hauki on ollut siellä. Nyt mä huomaan, mistä toi katsotaan. Sillä silmällä katsoo World Racing, mutta tuo lonkerohan pistää ton paskan pyörimään, jos se menee vaakatosi. Okei. Vittu, kun mä en muista, että olinks mä Google-tilillä vai en. No, kohtahan tuon näkki. Mä en oikein tiedä mikä vittu tuo liito on. Mun mielestä mä olisin Niantic-akkontti, mutta se oli vaan kuin Niantic Kids. Niin. En mä tiedä, onko se nykyään sitten se. Ei kai se mikään Niantic Kids. Welcome back. Joo, paljon on muuttunut. Kiva kuulla. Stay aware. No en oo vittu koskaan tiennyt, missä vittu menee. Stay aware of your surroundings. Hell no! Sillat alas. No siis yhden kerran meinasin vaan törmätä johonkin silloin, kun pyörällä poliisilla tää tuli. Mä muistan, kun kaikki, tai siis oli joku saatanan oikein vihaisen oloinen emäntä, kun perkele näitä, kun näitä on joka paikassa nykyään. Puhelimella kaikki tyyli. Jep. Kokemia pella, joo. Oli se ihan hauskaa aika katsoa keskustelua, kaikilla oli puhelin kädessä. Sitten kaikki lähti semmosena aaltona samaan suuntaan, että aha, siellä on jotakin. Ei jumalauta. Missä vitussa mä olen? Kyllä se on jossain salee. Kohta oot ainakin ääsissä. Mulla on pokestoppeja tässä mun vieressä. Ei oo ennen ollut. Täälläkin silloin, kun mä muutin tänne, ei ollut, mutta sitten vähän aikaa meni, niin 2 oli tossa. Oh my god. Tässä on ihan vitusti näitä möykkyjä. No niin, anna äkkiä koodit jakoon. Vittu, mä en osaa heittää näitä palloja. Heitä mulle friend code. Oota, mulla on ihan vitusti napattavaa. Mä lähetän sulle lahjoja. Ei, mä halusin jäneeksen, mutta mä en saanut sitä. Lähetän Keurulla metsästämään Pokemonin ekstra. Vittu, kun mä en muista, miten mä tän... Saatte mennä mehtään. Joo. Sillä oikeita Pokemoneja. Joo, haavien kanssa lähettää sen. First Cats of the Day. Joo. Mä tiedän, tosta kehittyneestä muodosta on hentaita. Ihana. Se on tärkeä informaatio. One left. Ai niin, mulla oli tämä ongelma, että eihän mulla ollut kato pokepalloja, joka mä loppuaikana enää jaksanut lähteä mihinkään ulos, kun oli... No nyt saat, kun oot vaan kotona. No niin, tähän on Hirmu 2, siis legit, mulla on tuo grillipaikka. Siinä lukevat, että se on gazebo. Ja sitten mulla on tuo leikkikenttä. Yltääköhän tuo? Kyllähän kaikki leikkikentät taitaa olla. Jumaa, tuohonkin yltää. Mulla on 3 paikkaa tässä. You're going too fast. No vitut ole. Vittu seison, eikö istu paikallani, saatana. Ei. EPS vähän terppaa. Mutta sehän piti jotenkin spinnata noita palloja, jos halus jotenkin hyvää. Kurveball. Joo, en vittu enää osaa. Sillähän se saa parhaat expat. Vidu. Se on trumppi. Ei se ollut tankkitetere, ne oli depsitetere. No mitä ajaa sä ootte täällä töissä? Oi. Ei kun mä katon vaan tota vittu Jen. Mä en oo kattoo tätä Phase 2 oikeastaan koskaan.
Senhorille kun on partakas on Mullakin katsomaan, että Siellä huudetaan Clear for Jamesia. Kato, jees, kyllä, se minä olen. yhtä kallio. Hiukset siirtynyt pään paremmalle puolelle. Vittua tässä mekaniikassa tapaa. Joo siis, mikä toi on? Sun ja toisen kaverin väliin tulee tetheri ja sitten vedätte toi... Mikä toi on? Vierekkäiset orbit yhteen, niiden pitää olla kaikkien erilaisia, muuten ne... Ei orbeja, ei. Ja tossa on Kaikkea nähtävästi erilaisia. tuolla... Tossa on esimerkiksi 3 jono. 3 on tommonen ihme kuutio ja 4. Ja sit toi vihreä debuffi vissiin tarkoittaa, että areena flippaa ympäri, että ne on nyt oikeassa paikkaa, mutta niitä tarvii mennä toiselle puolelle tekemään se, koska ne vaihtaa... Jos mä en yhtään ymmärsi tätä. Debuffi menee, sieltähän ne tuli. Missä helvetissä tää mun hahmo nyt on? Ei vittu mä joutun. Aha, This is mine. Holy miksi tällä on tämmösiä ongelmia? Mulla on kumminkin kepsi päällä ja kaikki. Oh, by the way. Tää on mielenkiintoista. Kerrankin toi yksi vitu esunalle käyttöä pitkästä aikaa. Kääntää sanoo vain healing. I am not using my shake here. Ei, sun on 2 bardia grouppia, niin ei tarvi semmosia. Niin mistäs mä löydän jotkut koodit täältä nautin? Siellä menet sinne oma hahmon, se naamakuva sillä alhaalla ja sitten siellä... Onko siellä se välilehti, se sun oma... Täällä on me ja sitten on friends. Pistä se friends. Joo. Aukas se yksi... Otahan minä katon omasta. Mä en ollut kommuista. I got rep. Play this clean. Take your time. Tuossa on tuo trainer code, joo. Niin add friend ja sit siitä. Niin tavallaanko mä täällä sen vittu Discordissa sulle varmaankin? Tuo on jännän näköinen mekaniikka, muuten tuo kupla. Ja mä tykkään siitä, kun... Mikä toi on? Se map häkkää ja tekee teistä pienempi, näyttää paljon isommalta. That's fine. Heittää semmosen casual mini. I went too fast, that's all. Pääsä joku jos zoom. Nothing? Oh. Jesi. Mihinköhän se pitäisi tulla se kutsu sitten, jos se tulee? Se hyppää siihen näkyville heti, kun se... Täällä on muuten Dude, joku... this is dead, man. Community-päivä, täällä on näitä pinaa. Oh, let's go! Kommunistipäivät. Ja täällä on vieläkin vaan 2 ihmistä. Varmaan näköinen. Herranen aika, meikä on kävellyt 56 kilometriä. On meikä kovaa. Pitäisköhän sitä lähteä tuohon pihalle nyt sitten kävelemään? Ei. Ei ässiä voitais kävellä nyt tässä pikimmiten. Jaha, meikä taas teleporttasi johonkin tuota hevon perseeseen. No ainakin sain tosta yhden pokestopin. Missä vitussa mä olen? Ai kun joo, nyt mä tiedän missä mä olen. Tää on ilmeisesti jossain vitun bunkkerissa tää meikäläisen kämppä, kun Älä nyt tärise saatana video. 3. Oi. Äsken ylsi tuohon vitun paikkaan ja nyt ei yllä.
Se ukko liikkuu. Perkele, Tarkka nyt- sinun navigaattorisi. Nyt ylsi. Ai niin, se vittu tärisee, kun se näyttää niitä moneja. Se voi ottaa pois kyllä. Hyväksyykö se sinun... Saiko sä hyväksyttyä se kutsu? Oota, kun mulla on joku perkeleen kusipää tässä ees. Sitä sanotaan nautiksi. Eikö se ole joku tommonen ihan uusi mölli, josta minä en koskaan kuullut? Nauti 2.0. Binacle. Tää on jotain Se on uusia. joku se kommunismipäivä, missä on pelkkiä pinokleja. Aha. Katoppa Nearby-lista. Ei perkele, mä menin vahingossa, että mä 9 pinokleja tällä tuijottaa minua. apua. On person. No siinä on person. Nyt mä oon hyväksynyt. Joo, tuli ilmoitus. Tuulinen päivä, joo. Täällä tuulee kyllä aina. Jaha, tämä lähti taas juoksuun tää mun ukko. Ota paketti. Meidän parti kasvaa. Meidän parti ei kyllä kasva yhtään. Ei. Täällä mä oon jo onlineissa. Joko mennä? Pitäis nyt äkkiä. Ja mun täällä Pokemon tuplaa Goussa. Mun Goussa ja tässä vittu MMOssa yhtä aikaa. Tää on vähän hankalaa. Juu, tuolla ääsissä on kuulemma joku spotti Pokemon. What have I done? Tätä saa joku harvinaisen Pokemonin koko ääsi. Sitä ei ole vielä muilla. Ei voi olla. Mä saan täällä lahjojakin. Nyt aiemmin vittu onlineen niin kuin olisi perkele. What the fuck? Mä on työpäivä alkaa. Onks toi Pikachu kännissä, ei kun krapulassa, kun se on No tommonen? sen takia minä sen sulle laitan. Piti valikoja oikein tarkkaan, että mikä on. Friendship level increased. Mulla ei ollut semmoista, mikä se on se sinun mäyrä Pokemonin lemppari. Ei semmoista sarraa en löytänyt. Harmi paikka. The pillars on the arena. Sitten löytyi juoppo Pikachu, niin sehän laitin sen. Juopo Se oli Pikachu. seuraava. Either side of the middle of Seuraavaksi the some puddles, and also one at the bottom. Understandable. On se vähän juoppo. Juu, en mäkään pahasti. Joo, vähän vaan. Mistä vitusta mä levän ne asetukset täällä? Paina sitä Pokepallon kuvaa aina keskellä, siellä on ylhäällä settings. Joo, että mä tuli taas tämä vitun jätkä huutamaan mulle täällä. Muija huuta. Ei mä osaan rewardeja. Ui juma. Tämähän on kehittynyt kyllä tämä systeemi viime kerrasta. No on varma.
2016 mä oon viimeksi tätä pelannut. Oi hyvänen aika. Voidaan mennä Keuralla vallottamaan joku sali. Salille, eka sali vikaa. Siis eka. Mennään vaan. Pokemon. Katsotaanpa paljon mulla on Kun on rassut. Niin pittikö säkin vittu pistää näitä Pokemoneja paskaksi? Heti. Hetkinen, mitä vittua? Lähettäis sinne Oukille nyt. Joo. Onko Spotify äänenlaatu parantunut vai miten toi kuulostaa näin hyvältä jostain syystä? Joku megahak. Onko tuo vaan kovemmalla? Mitä vittua? Mikä? Eikö Spotify kuulosta jotenkin vähän niinku paremmalta jotenkin oudosti? Ai ja. En tiedä. Mistä sen sai muuten päälle, että se näyttää sun partussa ne hiilerit ja tankit silleen hienosti? Ai niin, totta. En oo kattonut. Unohin jo koko päivityksen. Katoin sen striimiä. Ollaan tuommoiset character configurations. Display name. Mä oon täällä missä. Display plus art shop icons with nameplate. Type 2, type 1. Type 1 on parempi. Mikä? Party members, apply colors. Wow. Joo, semmosetkin laitetaan. Missä oli? Character configurations. Display name settings. General. 3-3-2 pattern should have tanks and melees within melee range, while healers in range take the other spots. And the second set has 4 towers in the front and back. Tämä on tulevaisuus. There's also a mechanic that has lasers, and you need an agreed upon laser order. Tää tykee 1 aika kamala. 2 on ihan hyvä. 1 on just hyvä, 2 ei, se on siellä palikoita. Nyt on linee, nyt mennään. Älytys. Display name size. Maximum. Herra jumala! Että on kyllä joku seniori Lenial. Jesus Christ on nimet on iso. Smallest. Okei, small on hyvä. Close. No, okay. Joo, tää on hyvä. Okay. Ja mun mentor kruunu pienä, niin voi ei. Break. Oh. Our shaker's out. Tank stuff. Nyt niinku oikeesti ihan vakavasti. Ollaanko me menossa 20 minuutin sisällä tekemään jotain muuta, jos tässä nyt ei ihmisiä kiinnosta? Minä oon tällä valmiina. Riippuu noista 2. Juu, mä oon tässä lokkaamassa, mutta mä en päässyt sisälle lokkaamaan, kun mulla on se one-time token ja mulla on täyttä Pokemon Go päällä. On joku riistillä. Aivan. On puhe tällä hetkellä. Niin. No niin. I have Se on everything. kriisikä pitää pelata 4 peliä yhtä aikaa, niin se on tiukka aikataulu. No älä, mulla on vaan 1 peli, mitä mun pitäisi pelata, mutta nyt mulla onkin 2 I have peliä. everything. Mikä määrä buffeja? I have everything.
Kun katsoo tätä Zeno-videoa, toi liuta niinku mitä on heitetty mitikaatioon. Niin, tossa mä katsoin partelista. That's a hefty amount of... Ja lisää. On siinä jotain. Muutama. 2 kilpaa. Mitä helvettiä? I'm not gonna die. Mulla on rakettiryhmä mun talon päällä. No, näkös se siellä päin ihan normaali. No joo, mutta mitä Välillä ne siellä hoveraa. Haloo. Sitten sä tarpeeksi haastat niitä, niin sä pääst haastamaan niitä isompia liidereitä. Healer me. Kun sä löydät kaikki 3 liideriä, niin sä löydät Kiovan. Onko se vieläkin tämä sama tyhmä juttu, että saa vaan rämpytä tätä vitun näyttöä? On. Niin chatit, no. On. Sitten siellä tulee niitä special moveja kyllä. Toikin mun pitää hakata tätä kaveria, omaa kaveria naamaa. Mitä helvettiä? Joo. I cannot rep this. Kyllä mittari on täynnä, niin sä voit tehdä sen special action. Ja sit voit käyttää sitä suojakilpeä. 2 kilpeä on sulla se. Sopivasti. Ai vittu, mitä helvettiä meillä pitää tehdä? Tappaa pomoja. You win. Perkele, kun tuutte mun kotiin. Yrittivät tulla hakemaan. Olisivat tuoneet kaljaa samaan. Olisivat päässeet sisään. Ihan vielä niin kehittynyt ei oo tämä kakoo. Onko se vitu Freddi tarkkoa, että nimi Rouskelisan? On. Hetkinen. Ei homopornoa. When you're learning a yoga position. Joo. Hetkinen. Tästä ei oo mun Oolis. Mitäs Oolista löytyy? Nonni, let's ass. Joo, mulle tuli joku vitun spesiaalinökkö tähän. Aha, mä en saanut sitä kiinni. Hyvä. Tää ihmestriimiä mä nyt katon. Siellä on kyllä Melon Crushers. On kyllä. No tätä kyllä ollut jos kuullut Crushers. Jeesus saatana. Mikä? Ei, sinulle ei näytetä mitään. Ylemmäs. Thick Thighs meni siellä. Senhorn Alt F4. Herran jästä. Siis se käsi meni aivan. Siinä kyllä mies kuolee. Se käsi tapuu väärään suuntaan. Kato, mä en edes huomannut. Tässä sanon. Mitä? Mä sanoin sen, kun te kiinnosti. Yksi Jasu tarvitaan tänne vielä. No jonos. Herranen aika, no vaihtoi nuo nimien värit, kun meni parteen. Niin, on tämä. Nautti on tämmönen harmaa. Öi. Aivan. Onko command korjat? Ei. Aivan korjat. Ei, kello. Ei. Ei. Se on. Ja summi. Otan täydellä löytää sit, mistä mä pystyn transferaamaan sen merkki. Sitten mä voin tulla Siinä hetken pohjassa sitä... Hetkonen, mähän just huomasin, että Jasun on aika hyvän näköinen. Mennäkö nainen? Hyvän näköinen. Tarkistitko sä sen nenän? Kyllä, voi täällä olevat nenäasiatkin kunnossa. Liittymäasiat on kunnossa ja nenäasiat on kunnossa.
Nenä. Hey everyone, Mr. Happy here, and in this video I'm going to be sharing with you my thoughts on the latest raid tier in Final Fantasy XIV, Pandemonium Anabasios Savage. What a mouthful. It's a pretty important tier because it's really the last major raid release for Final Fantasy XIV until 7.0. Yeah, you could go back and do Ultimates, yeah, you could do Criterion Savage, and of course Blue Mage is getting another level increase, so that's, I guess, technically another Savage prog. But in terms of something that is brand new, that is traditional, tried and true, this is our last known raid tier for Endwalker. And so it's gonna define how the raid scene is, well, seen. Se kuolee ennen sitä. Pitää vaan lyödä kovaa. Pistäkää mun viitteeksi joku striimi päällä. Kyllä joku. Että saat katsoa, kun mä oon vähän vitu surkea hiilaamaan. No, onko tää parempi hiilaa, mitä Alia halutaan koskaan ollut? Oho. Aika toksik. On kyllä. Mitäs meillä, oliko... Ei kun Juicy pelasi Blackista ja Alia hiilasta, joo. Joo. Susi Annet suhahti sieltä. Kiveen sisältä. Surprise, motherfucker. For the next year, anyone who starts playing or starts raiding, this is what their experience is going to be. So, with that in mind, how do I think it did? And honestly, I was pretty impressed overall. I think it's the most consistent in terms of quality. While I do think there are dips, I don't think they necessarily... Me katsotaan täällä mahtavia maisemia. Missä on persekamera? Missä on Eastern Bow? Take away from the overall content or the overall design, and I was pleasantly surprised. I'm going to go into all the different fights here, that way you can get a bit more insight as to why I feel that way. So actually, yeah, let's just get right into that and start talking about the first fight. All right, so P9S against Kokaitos. This one was pretty on par with what I expected. I figured there'd be a bunch of stuff that really wasn't too complicated, too difficult, especially after seeing normal mode. And that's kind of how it went. There was really just one big wall mechanic, essentially the equivalent of a Devourer for P5S, in that of Levin Kick. And it's a pretty severe check. Fortunately, there are strategies going around that are being used. The strategy we used actually apparently caught on to some capacity. I think it's what most people would know as Mario Kart. I figured there's probably something better, and so I know there's a couple of other ones that are going around out there. But either way, that's really the only major roadblock in the fight. There are some movement things and some tricks that you probably want to know to make certain parts a little bit easier. A big one is definitely the front and rear AoEs, whether it's in or out. I know whenever it's like rear AoE and point blank, that usually gets a bunch of people because A, the AoEs are bigger than a lot of the times you expect. And B, you sometimes just can't really get to the initial safe spot, and you have to trust that you have enough time to run through the boss. And as a dancer, of course, I can do that super easily, but I don't know, it makes some people uncomfortable having to do that degree of movement depending on, you know, where the boss decided it was going to do the front and rear and whether or not it was point blank or donut. The donut's super easy no matter what, but that point blank can be pretty scary for some people. But other than that, I think most people got the prediction down. I saw some people predict an extra element may get added on to Kokaitos, and I think I maybe, I'd have to go back and look at my own prediction video. I think I maybe like brought up that idea that I had seen people saying. Yeah, it made sense, and it is what they ended up doing, and it doesn't really change a whole lot about the fight as a whole, but either way, it's very satisfactory. You know, doing Levin Kick correctly feels really good, and there's enough kind of slower mechanics and more stressful mechanics that kind of bounce back and forth that give it a decent feel. You kind of get like the mechanics where it's like, oh, you know, it's pairs and out, or it's Proteans, or it's line AoEs and in. You know, like those are simple. Those are like the most key basic things that Final Fantasy XIV can ask you to do. But they're, of course, going to kill you if you do them wrong. So those are kind of like the rest periods that exist in the fight. And then you have your Levin Kicks, you have your front-rear combinations. You have the super easy, like, Levin Kick 2. I think it's called something different at that point. But yeah, it just kind of goes up and down consistently, so you just have the right mentality the whole way through. You kind of just coast outside of Levin Kick. And I really liked that. I feel the same way about, you know, P5. You know, you kind of coast through the first phase. You have really easy, like Ruby 1, and then you have the knockback. Niin, se äkkiä käynnistä. Ennen peliä ja sitten.
Bladed one, which gets people a few Vaihdellaan times. 2 Then you have the kilpeä. really easy Ruby 3. Then you have, Devour. Then you have the Ruby 4, which isn't too bad. Ruby 5 is more difficult, so it does the same thing. It kind of does peaks and valleys to give you sort of these really good dopamine hits of your progression points. And I just feel like this does that too. So for me, this is pretty much on par with P5S. It just depends on individually for you whether or not you actually like the mechanics and what they ask you to do to solve. Ilman glämiä. Älästi. No siinä oli alasti. Näyttö ihan vaan tällä perussa. Of them, or if you find them annoying. And that was the same dividing opinion that people had on P5. Some people hated Devour because of the torture it would bestow upon them, especially in the or you might just hate that it exists in the first place. But overall, a high quality fight, consistent with the previous first fight, and that's what I like to see from the first fight. I don't necessarily expect first fights to blow me away, but when they are consistent between tiers in terms of the quality and the amount of execution that is requested, or at least somewhat close in that capacity overall. For me, that's the best way to get into a tier, because it gets you a little bit excited to do it. You want to see what else they have in store, but you're also worried kind of that you're starting on a high point and that it could only get worse from there. Fortunately, this is the tier where I really think they didn't screw that up. I think Asphodelo's second fight is actually really good. And I think I'm second fight in Abyssos, and it's not. To put it briefly, to put it bluntly, I should say. But this one, when we go from 9 to 10, oh my goodness, the quality like skyrockets in a way I didn't think. So let's talk about that now. So P10S, you can call him Pandemonium, you could call him the Spider Castle, you can call him Greasy Alexander for all I care. This was the fight I was worried would make or break whether this was a good tier or not. I have a problem with bosses that stay in one spot and you just have to do mechanics, because they, in my experience, are often the most, I guess, swingy in terms of quality. They're either really good fights or they are the worst fights in the entire game. And I cannot think of one that sits somewhere in between. So, because this was one of those fights, I was worried that could happen here. But I saw the arena, I saw the possibilities, I made my predictions, and I said if they do types of things like I'm suggesting, I think it'll be a really good fight. And a lot of my predictions ended up being correct. They made you make the bridges, they made you make a wall, they made you do a lot more precise movement. They started adding in AoEs to limit safe spaces, and then they added in some traditional 14 stuff, spreads, pairs, light parties, all that stuff. A little bit of randomness to what you can get. Is it spreads first then pairs, or did you get light parties and now it's light parties then spreads? There's a little bit of RNG reaction to it. The damage is substantial, and it just feels like they really took every idea that one could have had looking at the normal mode first, and that actually is what they did. And that almost never happens. Most of the time, our imaginations go wild on the second fight, and they're drastically we just over predict, because we kind of just forget, it's only the second fight, they can't really do too much. No, this is the second fight. We couldn't over predict, in my opinion. This is the one where they went exactly as far with everything as I thought they would, and even a little bit farther in some ways. Ei, otat sen Pokemoni sun kaveriksi. The best second fights that we've had in a really long time, and I just didn't think I'd get one better than P2. I thought that was going to be the peak of our second fights for the entire. Just didn't think I'd get one better than P2. I thought that was going to be the peak of our second fights for the entire expansion. I will say that my only main concern, I actually have two concerns with P10, and one is a design flaw, I guess, and the other is a balancing issue. So first, the design flaw. There's a mechanic with these cannons, and they lock into position and they do a split damage AoE. The problem is, they lock in their positions like absurdly early,
given Eikö how paina sitä much Pokemonia, movement you're mikä on doing siinä? during that phase, I think it's just a Pikkunen little too rinkula siinä toxic oikealla puolella. of a timing. So sometimes you just get them aimed really Siellä sideways. alhaalla Sometimes you sua just budis. take one and aim it the other way because you're just trying to make those Buddy. micro adjustments. Maybe someone goes too far, someone goes too Buddy. far. Buddy. I think that Buddy. might be the worst part of the fight, but the mechanic is fine. It's just that those towers having that kind of super early lock-in is going to kill a lot of people who completely understand the mechanic, but just don't move that millisecond early. So that's my only mechanical concern. I also think they may have slightly overtuned certain aspects of it. It's hard to tell because in week 1 you think you know how everything works down to the T because you've cleared it. But there's always a few questions you have, and I think most people are going to point to Harrowing Hell, which is one of the final mechanics that happens in the fight, and the damage that everyone receives there being absolutely enormous. Now, I don't have confidence in saying exactly how the damage is calculated. I can say 2 things. 1, it seems like the tanks being in front is a thing. And 2, it seems like it is still distance-based to some capacity. It looks like if you're on like the first square, you just start dying like horribly. We've had people in the back taking that like horrible damage that I took when I was in the front, but there was a pull, and I'd have to find it in the however many pulls we did, where I was behind both tanks, but I was still forward a little bit, and I got massacred by it. So that's, I guess, my only other concern is that, is Harrowing Hell actually overtuned, or did a lot of like the week 1 groups think they understood? I haven't, before you even say we know the answer, I haven't gone and looked. I cleared the tier, I went to bed, I woke up, I streamed World of Final Fantasy, and now I've done no research into seeing if anyone has fully gone and tested and stated exactly how it works. I'm giving you my, I did it, here's my impression of it, impression. That's the only other concern point. Everything else, I think they did a fantastic job with it. And again, other than maybe going damage from the boss onto the party being a little on the high side. Sä oot perse. Nyt helvetti. Yes. Ihmisperse. School Cruiser. Ei sitä. Okei, meillä on Cruiser. Joku toisen luokan kansalainen. Mellon. Kakkosluokan kansalainen. Mellon Cruiser. Eihän toi vielä ollut pikapussi. I'm impressed. Whoever made this, I think whoever made this made P2S. I think they made both the fights because whoever they keep handing these arena design fights to, for the most part, has some good grasp of like how to make arenas fun. I even think Aegisthus in theory should have been really fun as an arena fight. A strategy made it less so, and then on top of so I think there's a lot of potential there that wasn't met. But 2 and 10 now, I'm super sold on it. If that's the same developer, there's some more stuff and just well received, don't do this again. Now, what's hilarious about PC is that myself and many others share the opinion. It actually feels like the third fight in the tier, even though it's the second fight. Which then makes when you go to the third fight really weird. Because all that praise for 10 gets dialed back a lot going to 11. Because 11, how do I want to put it? There's nothing technically wrong or bad about it. It does a lot of things that we see in high-end Final Fantasy 14. It requires very specific positioning. There's a few different ways to get it done. There's some development. Everything there is what you'd expect, and it's perfectly in line with another third fight. Problem is, it's too in line with other third fights. Et pääse ikinä pois. Ei oo mitään syytä tehdä mekaniikoita oikein. Sä et pääse ikinä pois. I don't know. Ja mähän lähden. Tässähän lähdet. Tänään lähden. Minä lähden. Siinä tuli kyllä kaikki varjoja. Se Ismo-versio on ainut oikein. Ja tää. Niin se Ismo ja Kalle, ja sähän lähdet. Ei saanut edes homo olla rauhassa. Pitkästä aikaa pohjossa. Ai jaa, minä olin menossa tuon. Tottumuksesta. Saa liippua. Oli ilman suunnan.
Varokaa varpaita. Hyppää nyt. Kilpiä. Jees. Keskusta save. Keltaiset kullamei siniset jotenkin. Alaspäin suoraan. Keskeltä alaspäin suoraan. Ui saamari kun meni. No. Mä etin leilainikki nyt. Läks jonnekin se? Oo, ihan hyvä oli. Sähkö. Mä juoksen läpi. Eikö se ole pääilmasulta? Apua. Ilmasuunnat. Jasu. Sorry. Ei. Bruh. Määrässä. Joo, mä koitan. Like knockback. Wow. Seuraava washi tulee. Oi vittu. Pitääkää ittänä hengissä, mä en pysty. No mä voin kyllä, mutta muista en ole niin varma. Mä nostan sut nopea niin kuin kuollut. Kuole saatana. No niin. Sähköjä väistää tänne. Vähän me sinne. Joo, kukas tänne bossi? Pohjossa. Saatana. Kaikki on hyvin. Ensin tuli taas se. Joo, menossa tuonne nurkkaan. Niin tulee nauteeseen. Joo. Mulla on muuten jos on mitään erityistä. Ei tarvi, mulla on kaikki ihan fine. Joo. Tehän mä saan tämän tehtyä. Tehdään sinne takaus. Juu, totta kai. Liikettä ei ole. Siitä kilpiä. Jos on hätätilanne. 2 jäi maalaamatta. Oh no. Mhm. Bossi alle kunnolla. Räjähtikö nuo maalaamattomat luudut vai? Ei. Ai ne vaan jäi. Ne vaan on. Mitä ne muuten tekee tossa? Siellä on vaan chilla. Mitä nuo mut? Ne jäi maalaamat, niin sinne jäi 2. Wush, wush. No toisaalta onhan se tietysti, että jos se... Mä kuollaan. Siis... Pukasko toi? Vasemmalla. Assuuko se nyt noihin? Niin, sitä mä Laitoinko mä sen väärään kohtaan muuten? Ei kun ei. Ei mennyt sinne taakse asti. Siis mitkä? Siinä. Minäkö? Et sä ihan kerennyt. Se Ai snapshottaa joo. sen. Ai joo. Taas. Olipas jännä. Pysähyt kestään. No. Mikä mun pää Ihan sulla pidät teitä hengissä, saatana. Länteemme. Okei. Laitatko sä pull-timer? En. Oi Alan kästämällä. Joo, joo. Niin löysä DPS sen. Ei jaksa. Ois master. Hamster. Hamster. Rentist. Aina tulee mut mieleen. Biisi on pilalla. Hamster is pulling the strings. Onks sulla stringit? Nahkoset, sellaiset punaiset. Naaks. Mitä? Okei, heppa. Fights because it really just feels like a second
Fatebreaker, which was E11, the third fight in Eden's Promise at the end of Shadowbringers. So now that we're in the third tier of Endwalker, and it's like a nearly identical fight, it's strange, you know? Because I don't dislike the fight, I don't hate the fight, but by proxy of E11 already existing, this fight becomes much less exciting to do as someone who has raided for that length of time. I do say this though, if you're someone who started raiding an Endwalker and had no experience with Fatebreaker, you probably enjoyed this fight a good deal more. And again, I'm not saying I don't, I'm just saying that as someone with that experience, it takes away a little bit of the excitement of a third fight when it feels like I'm just doing something. Keskustaseifi vai? Joo. Siniset myötäpäivät tässä. Oho. Ei oo toinen. On minä tässä pelissä. Kunhan ne menee suoraan. Hyvä ja sun ekstra fiksu poika. Jee! Eri fiksu. Posti alle. No vähän on ahasta tässä nyt. No kun yritän mennä, kun täällä on näitä ihmisiä. Ai mitä te ootte? No en tiedä, se on aakunia. No se voi olla joo. Hetkinen, onks mä sitten furry? Oh my god. Yes. Come to the dark side. Mä kyllä ajattelin tehdä jonkun furry-tiimin tuossa Pokemonissa, että mä katsoin, että mistä on tehty eniten hentaita. Siis mistä on eniten hentaita, niin mä teen semmosen vitu hentai furry-tiimi. Vapore on paha. Vapore ihan on varmasti. ja mikä Gardevoir, Lucario. Jep. Mikähän vielä? Lopunny. Ai niin se. Se on kyllä semmonen mega turri, että... Vihreä alle. Eiks Hattereenikin ole aika paha? Mikä? Hattereene, vai onko se sen niminen? Mikä? Niin se, milloin se hattu päässä, semmonen hyykelyjävä. Tai semmonen vitun noita, joo. Mä en tiedä kyllä tota. Liikettä. Ja Zoom, älä keuli minun eteen. Täällä on. Ei ollut muuta paskaa. Mulla on jäänyt dottilaitti, mutta kun mä puhuin hentästä. Like, 2.5, 3 years. That being said, the music, of course, is killer. I mean, I could have said that for all of them. I can just say it now. The music's awesome in all of them. And what it asks the player to do is fine. And again, I do think it has the peaks and valleys. I think the damage is definitely in line with Week 1 Fatebreaker. There's the sticks and Eunomia, which is like a stack AoE, and then the room wide. Those hurt a lot. So they got that part down for sure. It's just that there's really only an initial learning curve for all of the AoEs the boss does. And then I'd say there's 3 major hurdles, one at the 1/4 point, the 1/2 point, and the 3/4 point. And realistically, the halfway point is the main mechanic, Dark and Light. That's the thing that trips people up. That's the thing that'll wall people more than the first half or the second half before it. Or the first half before it or the second half after it. So, I mean, I wish it was a little more distinct. I think they could have done a lot more with the dark and light balancing. The fact that they only do it once, you know what? And I hate to say this. It reminds me of specifically the wasted potential of E7, which is the birds. Now, if you weren't around, that fight sometimes at points asks you to solve for your debuffs. And it never really feels like it does enough with them. This one I think makes a better effort. That mechanic is definitely the best mechanic and the hardest mechanic to ask birds. Now if you weren't around, that fight sometimes at a couple points asks you to solve for your debuffs. And it never really feels like it does enough with them. This one I think makes a better effort. That mechanic is definitely the best mechanic and the hardest mechanic to solve and perform consistently. But it doesn't do enough. It's Tämä pois. Saadaan tästä seuraava. Hei, tappakaa se! Ei tapeta. Sieltä pitänyt tulla. Niin, ei, mutta kun se kestää sitä perhana Infernal Weightti. Jaa. En jaksa alkaa sen. Kääntyykö se yksi jäbää sieltä? Joo, tuo pitäisi kääntyä. Kauas. Kauas.
Nyt se suu. Ai niin se möyhii nyt nautia. Anna tulla. Ai niin, pitäisikö hiilata meitä? Välillä voitiin vähän. Siitä armoria turpaa. Nää vitti kääntyä tänne. No niinpä tietysti. Leilaisit on siellä. Ouahan Leilan Rangel. Ai, tämmönen on hyvä ihminen. Suoraan Leilan siihen päälle, kun pitää mennä pois jossain vaiheessa. En mä päällä. Kauas. Joo, hyvä on kaikki. Lusiidin pistä päälle. Joo, se ei sillä puolella mitään. Mietin, että tullakohan tuo nyt oikea aika. No, toivotaan niin. Just wing it. Kolme. No. Mitäkö se kestää tässä? Jono. Tässä se olisi nyt se sieltä hyvä, mutta ei sitten. Ah niin, ensin stäkki seessä. Nautia stäkki. Ykkönen. Ostakaa käydä sisällä. Joo. Jaha, ennen kuin enkärin. No. Mä ressaan aika hiilua. Eikä vaan hiilatakään meitä. Järki. Maa 4. Hetkona. Vastaväri. No, onpa hyvä. Mä tuun kans Mä menen vasemmalle. Joo. Vähän oli ahasta. No. Mulla ei oo mitään. Mä laitan Alliahille sui.
Just Ketjut seuraavaksi. Mulla tullut seikki tähän. Keskelle ja sprintti. Sprintti ei vittu mennyt päällä. No, Aavin ja Jasu ekoja korneihin. Mä jätän ne etelän puolella. Joo. Reitvailia. Kyllä heitäkään sitä on näköjään. Represo. Kolmonen. Tänne. Joo. Häppäkää se. Eli nauti on north-east, minä on northwest, sitten sinä. Joo. Joo. No, aivan southwest. Pistikään safkat naamaan, jos se auttaa yhtä. On jo. Kuukautaan tämä. Se alkaa harjoittelemaan sitä Depsin tekemistä, tässä on vikan mekaniikka saa skipattua. Tää sauna on niin helvetisti. Tarvit. Jotenkin kyllä tuntuu, että kyllä Black Samurai-kompolle pitäisi aika lailla saada murjottua. Se on tää kulma. Tämä kulma. Ja tää on seinusta nyt sitten, joo. Ettei liian lähelle mennä. Lähellä. Oi vittu, Jasu oli liian lähellä. Saaks tän pelastettua? Ehkä. Onko se toisen kerran? No, se hakkaa Jasumin tosta. Nauti ylös sieltä ja sitten me selvitään pari ja Nauti tauttaa sen. Ja sitten Nauti löi Holmia, Jasumi ylös. Ja... Ei, kyllä se Nauti selviää. Kyllä, mulla on kaikki tässä. Ei mitään hätää. Ihan vittu hyvä. Tää on killi. Mitä se tullut, joo. Tällaista tavalla sitä hyvää depsiä te. Numerot. Onpa hyvä oikeassa paikassa. Siniset ensin. Ykkönen valmiiksi. Kakkonen. Kolmonen. Meni jo, kukaan perkele. Mä katsoin koko ajan, että mä olin vittu Väärä puoli! Ei! Mitä vittua? Mä katsoin ihan väärin. Mä katsoin, että tuolla oli turvallinen. Vittu. Siis miten vittu mä katsoin, että... Ei kun... joo, niin. Sellaista sä oot. Jeesus. Kaboom. Jytym. Jytäng. Vitu Jasum. Eikö? Osa sen on vieläkin sillä, vieläkin 4 ukkoa sillä parratissa. Juu. Kokeillaan se uudestaan. Ei se huonommin voi ainakaan mennä. 10 vetoa. Oi voi. On vähän ikävä, kun sä voit vaikuttaa tähän meidän lopputulokseen vetään vetoamista. Kuten sanoin, 10 vetoa. Hiilarin kanssa ei ikinä ollut vetoamista. Peli on aina rikket siinä vaiheessa.
No mennään tuonne, Eikö se tuonne. Onpa oo? hyvä. Toinen nurkka. Niin. Ei se on nurkka, kun se on tää keski. Älkää tulko liian lähelle. Aivan vittu, tapaat minut. No sinä tapat minut! Onko ei mulla ole tilaa, kun Jasumo sitten. Nanos. Tai on ihan saatana iso. Nautillaan se vittu. Ei saatana. Nauti, se varmaan tappaa ja Suomin tankkapusterilla. Sitten nostatte senkin siitä ja joo, päästään ehkä harjoittelemaan. Se aivan me keskemmälle sitä areenaa, siinä on tilaa. Joo, yritetään. Saatteko työ vai otanko minä? Ei mulla En mä nostin. No niin. Ehtikö? Ottaako? Suutu jo. Hyvin Yes. ehti. Mikä mä oon? Kolmonen. Tänne. Ui. Ykkönen valmiiksi. Kumpi se on? Punainen. Punainen. Otin. Kakkonen. Nelonen. Mä tarvii ehkä vähän HP:ta. Joo. Tää murjota bossi kuitenkin minun auto etäkellä. Ykkönen heti, kun saa. Kakkonen. Kun ei tiedä mitä nappaa mulla on. Pohjoisessa turva sitten. Ai, päästiin harjoittelemaan. Vaihtaa fiiliksi. Clean as fuck. Heti kun puhuttiin sitä Depsin tekemisestä. Alkaa tapahtua asioita. No miten vittu tuokin teki noin paljon? Joo. Oi, voisitko pitäis nörjättä aivot tässä? Täällä kans. Oi vittu tätä. Joo, kyllä Shake It Up hoitaa tämä homma. Sisään ensin. Nauti tänne. Oi vittu. Ja pauksi ja sitten tästä Katsoin väärinpäin. Ei. Mä tein se oikein. Wow. Olisiko mä mahdollisesti kans tehnyt se, jos ei jos räjähtänyt? Ehkä. En voi kyllä muuta sanoa, että vittu, mä vihaan näitä pyöriviä perkeleitä. Joo. No on kyllä. Rubi Kanttesa oli sama. Mä en vittu pysty noita kattoon tarpeeksi nopeita. Mä yhden pystyn kattoon, mutta sitten siihen toiseen, kun pitäisi lähteä, niin on sille, että jumalauta. Mulla oli kans Rubi Kanttesa sama. Ensimmäiset 2 onnistui ja sen jälkeen oli niinku silleen, sitten juu ei. Aivan meni sekaisin kaikki ne liikaa pyöriviä osia. No, se onpa merkki siitä, että sitä on tyymä. Se on tuon nurkan. Voi vittu, mä oon tässä kyllä aika ahasta. Hui. Enkäs ja Suomi nauti asemia, mä tain Jasumi. Tulkaa joku minun taakse. Mä oon tässä, en liiku. Helvetin hyvä. Ankkuster. Kutiitti sun. Huomas kyllä, että eilen olin väsynyt, kun ei tuotakaan enää lopussa osannut tehdä. Se on jono toisen taakse. Ihan mahdoton. Määrät. Se bossi on tuolla aivan löy. Niin se ensin. Kakkonen. Kolmonen. Nelonen. Survaa. Kakkonen.
kolmonen, nelonen. Ai, mulla on damage down just. Ulos ensin. Onko nyt tähän Onko se on sitten? tähän jo? Niin. Vittu, mä en ei Kuule. aatella. Ei vittu, mä menen seinään. Mun olisi pitänyt olla tuolla etelässä. Aha. Mulla kääntyi tonne seinään päin toi oma. Joo. Ja siis mä ite ainakin hokaisin, että miten se on niin helppo katsoa nyt itellä. Tämä yksi asia, mitä voi ehkä tehdä Siis, helpommaksi. miten meikä nyt kattonut ton, nyt on mennyt kuitenkin oikein, no, niin mä oon tehnyt silleen, että eka kattonut justiinsa, että mihin kummat on ekana, ulos vai sisälle pitää mennä. Jos pitää mennä niin ulos ensin, kuten äsken oli. Sitten mä katsoin, että pyörikö kumpaa suuntaan silleen se mun päässä oleva. Meneekö se silleen, että mä teleporttaan vasemmalle vai teleporttaanko mä oikealle. Ja sitten jos se teleporttaa mut, kuten nyt oli, teleporttaa mut vasemmalle. Joo, eli se silloin kun se menisi niinku etelään päin. Niin mä silloin menen pohjoisen puolelle. Ja teleporttaa ekana sinne niin mikä tulee. Niin ja se pitää se vastakkain ja Niin. sitten omasta ottaa se eka. Silleen mäkin se yritän. Joo. Jos te Se menette on niin simppelisti katsoa. Jos te menette noille markkereille, mä pystyn ehkä jopa koolaamaan vittu mihin teidän pitää mennä. Joo. Menkää niille sen seuraavan mekaniikan 4 mukaan noille markkereille. No mä menen D:lle. Siitä pystyy ehkä helpommin katsomaan, kun siinä oli joku patterni muistaakseni, että osoittaako ne ulos vai sisään ne vitun jutut. No se on kuitenkin, se on aina, että molemmissa ilmansuunnissa on 2 eri väristä niitä vitun möykkyjä. Juu. Ai siis pohjoisessa ja etelässä molemmissa punainen ja sininen. Juu. Ah, okei. Okay. Se nyt ei sinänsä auta mikään. Ei, huomasin. Mietittiin vaan jossain vaiheessa, että onko ne molemmat niinku samat värit aina tietyssä. Sitä vaan koittaa ajatella, että sitä omaa tuijottaa, että se rupeaa sitä tekemään ns. Väärin, mutta sit katsoo kuitenkin lopuksi oikein, että mistä päättyy. Sillä mä sitä yritän tehdä. Kulloma. Se nyt tää seinä. Ei, itse se puoli kyllä. Onpas Ei niin. Jeesus. No se meni vituiksi. Näkö vaan suoraan alusta. Mä voin ottaa holmilla oitteni. Pelastakaa joku. Niin, no se olisi auttanut. Ei oo. No joo. Mennään sinne. Vähän voiko sillä tehdä? This is fine. This is fine. Mä katsoin sen niinku koko paska ihan väärin. Oi voi. Oi, Jasume ei ollut täällä. Just tulos. Liian innokas oli. Ai se kerkes vielä. Tervetuloa. Terve, terve. Verma persi.
Tää puoliväli juttu. Enkä mä pysty tässä olla. Et ihan niin kaukana, mutta vähän enemmän. No lähdin lentämään, vittu. Mä pelastin nyt jommankumman. Jasumi eteen. Voiko se meitä sulle nauttia? Mä oon sitä aika kaukana täällä. Missä vitussa sä oot? Okei. Mä saatan nyt kyllä kuolla. Pelota. Pistän kaikki mahdolliset päälle. Ei mitään, 2 kilpeä. No Anhe 5 oli kyllä nyt jo. Represaalit ja trillit päälle. Oh. Ai niin! Naiset ensin. Kauimpaa vitun nurkka. 2, 3, 4, turva. Kakkonen, 3, 4. Niillä markkereilla. Olen täällä oikealla. Auttaa vähän, kun näkee mihin suuntaan ne osoittaa. Paitsi, että mulla pitää kuitenkin hiilata. Onneksi on rangaa nykyään kaikessa. Powering off. Powering on. Mic off. Ensi. Tuo kääntyy tänne. Niin kuin näin ja... Nauti mun kanssa tähän. Nauti tähän. Ei. Ei kun vittu se teleporttaa toiseen. Täällä on ihmisiä. Siis Mä... Vittu, joo. Mä katsoin väärän teleportin. Murhasi meidät. Meillä oli hyvät bileet. Ei, joku muu oli siellä. En tiedä kuka murhasi, mutta siellä oli 3 siellä. Teleporttiin tuli vähän tulppa. Taitaisitko olla vaan se, että sä et osunut se teleporttia joissa? Eikö me oltu päällä? Mä vaan olin väärässä kohdassa. Mitäkö mä ehtinyt katsoa? Tuossa on joku tapa varmaan, miten sen näkee saman tien, että siitä mihin suuntaan ne osoittaa. Ne should have been more. No en tiedä. No se joku kerta naksaa. Ollaanko siinä aina niinku kaverin kanssa päällekkäin siellä teleportissa? Ollaan siinä teleportissa. Ekassa teleportissa niin, ekassa aina kaveri. Joo. Joo. No mitä? No tässä tulkaa joku taas. Joo, tuolla. Saatteko ottaa? Mä otan alia. No vittu kun interruptaa, saatanan. Mölli. Möölä. Interruptasi minun raisen. Ihme kusimuttari. Lettu. Eiku lanttu. Mikä ikinä oliko. Saatana lanttuhuora, saatana. Mikä se on? Ihan överi. Alia väärä puolta. Siniset ensin. Oi vittu. Vittu mä kusiin. Ei ois limpunut. Hyvä yritys. siellä se hyppi. Boing. Ei Boing. ihan toiminut.
Siellä kuuluu se pojoi. Harmi, että ei oo crouch-nappeja tässä pelissä. Vittu, missä se on? Tuolla. Sieltä kuuluu se, mikä se oli se siinä twiitissä, Lurpsista tyllerö pojoing. Ei sitä. Lurpslää. Ai saatana. Ei vittu, väärä nappi. No. Or present at somewhere else in the fight. I mean, that's literally Elidibus's theme, is bringing balance. That's his role on the convocation. And he only asks you to do it a single time across the entire fight. So, final verdict, it is not bad. It is a good fight, especially for someone who didn't play Shadowbringers beforehand. But my personal opinion is they didn't go far enough with this fight and went too far even almost with the previous fight. If you swap them, then it would make perfect sense. In fact, I'm not even unconvinced that Pandemonium wasn't originally supposed to be the third fight and they just decided to make it the second fight because of course you're going to make Themis and Elidibus the third fight. Like, of course you're going to. So, like, I'm not even unconvinced that didn't happen at some point because it's balanced in such a way that it seems that way. Okay. Now, the big kahuna is always the final fight, P12S. Surprise, surprise, it's a door boss. I mean, that was to me obvious. There was no chance it wasn't going to be in my eyes, and sure enough, it's a door boss. Shut up. I'll say this, a lot of the times with door bosses, while I may not necessarily like splitting a 16-minute fight into two separate fights, which is basically what all of them do, I'd rather have like a 12 to 13 minute continuous fight than two like 7.5 to like 9 minute encounter. Hyvä ei uskalla olla tässä meleellä, kun se jysäyttää valtava tapiimi. 2, 4. Mä menen C-hen tankboosterin ottaa. Ei kun nälkähän tässä alkaa olla kohta. Jos mennään vielä niille markkeleille. Auttaako se sua yhtä? Nyt tarvii ihan suoraan sinä istut, jos sä sinä uudella. Ulko ensi. Nauti on mun kanssa täällä. Ja me mennään tänne. Teleportille. Ei ehtinyt. Äänen tänne puolelle. Sillä puolella oli 2. Olisiko mun pitänyt olla tuolla toisella puolella? Ei, sä olit oikealla puolella. No, mitä helvettiä? Jos siinä oli 2, jos se asun on. Oliko se sun väärässä vai mitä? Ei kai 3 voi olla samalla puolella. Kyllä mä mielestäni katoin, että mä oon tulossa pois tuolta vielä. En tiedä, katonko mä oikein. Kummalle puolelle Jatsulla pyöri se homma? Siis mun mielestä se meni silleen, että mä olisin tullut keskelle tuolta. Mä laitan se tyyli äkkiä tolla sensorille. Minkä pistit? Oota. Ei sitä. Mikä on senhor? Onnistun tietokoneen. Voi käyttää kotona sitten. Mitäs? Toi kumpusi kiimmestä kimalta. Lurpsista töllerä pojoin plus seksival. Ai sori vaan pullasi. Seksival. Siis vielä tuli Tatsien kanssa, että pitäisi tehdä T-paitaan tuo sex bitches fuck always. Joo, siis kyllä mä eilen oli mukaan. Mietissä sitten. Mietissä sitten.
Vasen. Kulloma. Ai se osu. Joo. Onko joku tarvitseva mun taakse? Älkää nyt kaikki tulko! Se aivan. Siis... Joo. Noniin, se ei ollutkaan. Nosta. Mä antan tästä. Minä pyytän itse hengissä. Oli kyllä hyvää ristijuoksua taas vaihto. Mhm. Otan manaa vähän. Mana. Punaiset ensin. Kolmonen. Ui. Kolmonen. Mä jään tähän etelään ottaa tän booster. Ai, siinä oli Leilans, my bad. No miten? Jäähän tän. Meiltä. Käännän pohjossa, että ei meillä sekaisin noin ilmansuunnat itellä. Jossa nyt pitää auttaa se. Sekaisin tässä on niin vähän. Ensin. Kummat ne oli eka? Ulko on ensin. Onko se on se? Pohjoissa ei oo kettä. Aivan tällä puolella. Joo. Mun on ainakin tän olla etelässä tossa. Koska mulla meni se oma pyöriminen niinku pohjoiseen. Joo. Mulla oli jos mä en sitä väärin tietenkään kattonut, sekin voi olla. Mä en tiedä, mä vihaan tota videoa. Ei todistusmateriaali. Mulla pyörii tällä kans pohjoise. Ja kun mä tottunut kattoo tätä niin toisinpäin, niin tuo mummo on rikki tuolla D-llä, niin se kusee mun kamerapyörityksen ihan kokonaan. Pois. Eikö ole sitä keskiosa? Et tuu liian lähelle, kun muuten on lännä. Mä tuun noin lähelle keskusta. Mä nautin, että... Nyt sä nyt Jasumi ettei, niin nautin, että... Eikö Jasumi? Nyt mä katsoin vähän, joo. Kaikki on elossa. Mä menen tonne läpi tosta pohjassa, että ei paniikkia. Sinisät ensin. Kolmonen. Nelonen. Ykkönen. Kolmonen. Kolmonen. Oh! Vittu.
Mulla vittu jumitti ihan, mä en tiedä, oot pieni hetki, mä äkään hakea jotakin jotoa, mulla jumitti aivot niin pahasti, että mä Ai, mä just otin. eikö jää? No joo, mutta vittu. Ois harjoiteltu, tai jos te osaa kaikki. Mä tuun. Jaa, no mä hyppäsin ainakin ite helvettiin, jos Mä oon pakko hakea jotakin jotoa, mulla vittu tuli joku anjurismi. Pääsekö? Olisit Nauti tehnyt idekseen, mä Ai. opastuskierro. Jaa. Perkele ei paketti tullut tänne, että huomenna. Parempi olisi tullut. Kysyin jo aikaisemmin, mitä siinä paketissa on, mä unohdin. Auton turvavyö. Ai niin, se turvavyö. Tarvii turvavyötä elämä. Ettei mene liian lujia. Tänne tarvis kyllä yhden turvavyön. Paha, jos ei huomenna tuu, kun torstaina olisi 8. Korjaus. Ei se nyt pakollinen, on siellä muutakin, minkä takia mä ylipäätään otin sen ajan. Ois se kiva kaikki sinne kerran. Mä lähetin noita sulle lahjoja. Ui, kova. Oliko hyvä tarkoitus? No niin, joo. Voinko mä poistaa toi yksi sieltä pelistä? Mikä? Kuka minutko? No esim. Sen on rystä puhuja, mutta voit säkin mennä samalla oveen avaukseen. Se oli liian helppo kohta. I'm sorry, se oli pakko ottaa. Mitä sä otit? Viina. Huumeita. Olispa viina? Oispa huumeita. Oispa kaljaa. Mulla ois. No mullakin. Oispa liimaa. Liimaa löytyy. Liimaa? Liimaa mulla on liima. Pikaliima ois tossa näytön alla. Ai jaa, se on herkku. Ai. Tällainen pikainen hörsy. Mitä pitäisikö meillä herättää samalla tavalla, mitä sinä, minkä mä Senhorille ja tolle Jatsomille laitoin eilen? Oliko se Jatsomi? Senhorille laitoin se, kun se joi sitä käsidesiä. Why? I have many a question. Tuonne. Ja täällä on. Joo. Sori, mä vaihan aina paikkaa. Juu, ei se nyt. Mä menen Nautin taakse. Mä menen ja toisinpäin, kun ootte sinne lähempänä. Joo. Ymmärrän, että kaikki haluatte minun taakse mennä. Kaikki haluaa, että sä niinku... Perstuntumassa. No. Näin käsikopelo. Köyrimistä. Mitä? Häh? Nyt köyriä. Niin mitä? Saiko se kaksin käsin kiinni? Kääriä isä pakaroista. Ei sitä kuvaanna ikinä, mulle tuli vähän traumat. Kakkonen. Ykköstäkään ei oo vielä otettu. Kakkonen. Sori. Kolmonen. Nelonen. Fuck off. Mulla on kaikki samalla puolella. Miksi mulla on kaikki samalla puolella? No katsotaan sitä mulla on menis. kakkonen. Kakkonen. Nelonen. Mä Kolmonen. oon ihan vittu väärällä. Mä oon ihan vittu. Oi fuck! Allahu. Mitä? No joku oli Minä olin väärällä puolella, mutta miten Mä nyt keskityn ihan liikaa siihen perseen kourimiseen. No onpa hyvä. Keskitty ton bossin kourimiseen. Mitä vittua? En tiedä, mulla tuli... Noniin, nyt naamat nekkerillä. Voidaan keskustella perseestä tai jälleen. Pitäisiköhän tilata ruokaa? Ei. Eikä sitä tähän kelloaikaan enää saa ruokaa. Totta. Viikonloppuna sais mä. Oispa viikonloppu. Niin mä tillaan jo viikonlopuksi valmiiksi. Aivan. Siis saahan tähän aikaan vielä tilattu. Ei. Se on kierretty nykyään laissa. Sama kuin S.
tää nyt tää sein? Oi saatana, mä olin Ei. kahvilassa. Tääkin on sama kuin äsken. Joku menkää mun taakse, jos tarvii. Noniin, hyvä. Nyt fokuslangat. Lastenmekanikka. Pallolla meiks punaisia. 2. 3. Mitäs, joo. Tuossa on 2. 3. turvaan. Tän etelässä boosterin. Ei saa. Ulos ensin. Nyt täällä on kai. Eikö hetkinen, mä oon ihan väärällä puolella. Ups. Eikö ei, mä olin oikealla puolella. Alti oli hyvin Mä menin kyllä vittu teinä. Siinä aika paljasta syyllinen. Mä olin menossa tänne pohjassa, mut sit mä rupesin epäröimään, että ei vitus. Toi on maailman hirveen mekaniikka kyllä. Helpoitusta. No kun siinä ei tiedä itsekään missään vaiheessa, että milloin sitä on oikeassa, kun aina tuntuu, että on väärässä. No 2 vaihtoehtoa, pohjoinen ja etelä, sä valitset aina sen väärä. Vittu. Heitän kolikko, menen aina pohjoiseen ja se sattuu joko tai ei sattuu. Tää reuna juttu. Ja nyt on nuo lähellä, niin sun pitää mennä vähän keskustaan päin, mutta ei Koitan hirveästi. olla täällä ihan niin. Noin, toissa pitäisi olla. Se oli tarkka. Ihan ei mahtunut ressakaan, mutta tekö joskus. Jasu, mä tuun sun taakse. Mä puolella. Mä tää alijahin. Aivan. Mulla on kaikki ihan fine. Kaikki on hyvin. Kaikki on hirmu hyvin aina siellä yhtä mekaniikkaasti. Kaikki on pelkkä anime-momentti alusta asti, mut sitten jysää. Tässä minä on. Tästä on vaan 2, 3, 4. Mitä heti kasaan? 2, 3. Nytkö se toisella puolella? Varokaa, Jasum. Jasum, hui!
Vähän. Sisäsauva ensin. Nyt jos vittu en oo oikeesti. Mä en tiedä yhtään mihin mun pitää mennä. Eikö et mennä sisään? Hups. Mä otin ihan väärän puolen. Mulla on väärän teleportti. Nauti oli väärässä. Eikö Nauti oli oikein? Sun piti olla sisäsauvassa ensin. Se on ulkosauvassa, niin se meni oikein. Oi. Mä osaisin niin paljon helpompi mun mielestä katsoa, jos on aina toi sisäsauva ensin. Vittu kun se ei anna sitä. Tuntuu, että se pitää ajatella ihan hermokäänteisesti, jos pystyy tekemään ohjeet silleen, että teidän tarvii miettiä, että teidän oma paska kääntyy ollenkaan, jos sen haluaa. Tästä myöhemmin. On pystyisi tekemään silleen, että te katsotte varmaan osoittaako se länteen vai itään se teidän paska ja se sininen vai punainen se tai oranssi tai sitten. Ilman teidän tarvii miettiä sitten, kun mihin se kääntyy. Pitää... Joo. Ai vittu, tulee liian lähellä. Saatiin... Hei, toisinpäin. Eikä! Oliko sulla se merkki? Joo, oli. Mullakin oli. Tässä on Jasuni. Olla hyvä. Niin se käynnissä. Kakkonen. Kolmonen. Nelonen. Mä niin kyllä tiukentanut. Lisäyttänyt. Kakkonen. Kolmonen. On. Run, you fools. Ihme maito. Antaa. Oispa rahaa. Persikka rahaa. Ai. Nyt annan ne sisäsauvat. Eihän näistä kumpikkaan menee vittu tonne päin. Täältä puuttuu sininen. Ei mä... Väärällä puolella. Eihän noista vitun pohjoisesta kumpikaan mennyt ylös. Mitä? Oho. Siis pohjoisessa piti mennä niinku täältä, mikä oli
Eastin puolella nyt on kestely. Näytti, että se koppikaan enemmän aivot, ei pystynyt seuraamaan. Kaikki menee seinään, joo! Siis tää on kyllä yksi vitu syöpä tää pyörimys, mikä aika mitä helvetti. Sitä jossain vaikka tää on nyt onnistunut ikinä, itellä, niin tää on niin- silti vittu hirveetä vittu miettiä sitä oikeesti. Oh. Yhden mä voisin hällätä, mutta se toinen kusseen. Tää on semmonen teleportception elämä, että en edes tiedä. Se oli se yksi kerta, kun se oli meidän anime-momentti, mentiin kaikki oikein. Tuurilla meidän laivatkin se. Suurilla ei tarkoituksella. Seuraava kerran, kun se menee tuurilla läpi, niin pakko tappaa. Pakko tappaa. Sitten heitetään keittiön tiskikaappia ja lääkekaappia ja kaikki naapurin kikkoja. Tää murmeli. Ei sitä. Mihin vittu on tuo pyörä? Kumpikulma. On tää seinä. Jos on tää kulma. Varo aivan. No. Minne vittu mun pitäis mahtua tossa? Ei ainakaan seinää. Vittu kun tossa... Kaikissa kotossa se dotti, jopa huono. Mä en mene seinä. Nautis osaa dotti mene seinä. En. Se on kiva olla aina tossa kahden välissä, että kumpaankaan suuntaan, että pääsiä sä tiedät, että sulla on liian pieni rako. Ja semmoista. Joko se uskallutti sen partin kanssa. Siis mä olen kattoo vähän väliin, jos tää tulis parti, mut... Oo. Roster FF Generation. Juu, ei sinne. Mä haluaisin Onko oikeesti siellä- nyt jonkun, mikä olisi ihan alusta, koska mulla ei ole tietoa vielä siinä, niin sit voi mennä. Sen horvoi katsoa, että on siellä E8 ja sattuisiko olemaan. E8. Ei sitä. Mulla pitää E8 sekä vähän käydä se ase. E8. Koko viime expansionin huonoin bossi Doktor lisäksi. Paras bossihan se oli, mitä helvetti. Vittu Shivaa. Sä et No, ollut vittu. siellä silloin, kun Oli. me ihan Niin, ihan en- eka ekalla et en oo. ihan ekalla. Siis Shiva, Shavage, Prokeeminen. Oo! Mä en nautin siitä, mitä kerkesin käydä siellä. Se oli ihan No joo. Silloin kun 90% ihmistä tiesi jo mitä pitää tehdä, niin se No oli niin. vähän eri meihän. Joo, mut silloin kun kaikki opettelee, siis kuka ajattelee, että tääpäs on kivaa, nyt lähdetään minuutin kutskelee tähän bossipäriin. Niin monta kertaa tuli Se on se reuna. Tämä puoli. Nyt ette tapa minua. Mä ei tarvii mun personal space. Tähän tulee vittu täydellinen pentagram-ruumis. Mä on tässä. Mä menen sit pohjoiseen, kun bossi tulee vittuun tuolta. Mikä jonkun apu. Mitä hirveä pyörimi. Kaikki on hyvin, ei oo kukaan pyörinyt minnekään. Ei. Tässä kukka on. Kaikki on hyvin. Mä olin ihan paikallani. Vähän sipsari että ja taakse. Vähän ohjaan driftasta. Kukaan ei kuollut. Vähän saa tämmönen kunniakierros tehdä tiimille. Ai, ykkönen. Oi vittu. Punaista ensin. Fuck! Hyvin ehti. Oh. Ykkönen. Meni jo. Kakkonen. Kolmonen. Ikinä en oo sprintannut noin nopeasti. Ykkönen. Siitä saa. Kakkonen. Teillä se turva. Tässä niinku just näin. No mikä? Yhtä surullinen karjaso kuin Titaanilla ennen vuonna. Niin se vittu Titamaksi on. I am dangerous. Siisti fight kyllä. On paras mun mielestä edelleen Savagesta. Oh. Vähän makkapaloja. Noniin, nyt fokus. Sisäkäpit ensin.
Ei mun... Täältä puuttuu punaan. Ei vittu. Oh fuck! Sä oot ainakin ihan vitun väärässä paikassa. Minäkö? Sä olit väärällä teleportilla. En ollut. Sinä oot väärällä. Mulla olisi mennyt ihan oikein tuo, jos... Hetkinen. Siis mulla oli ihan oikein äsken, piti juosta sinne, kun mä katsoin väärinpäin tuo teleportti. No niin, sitä mä tarkoitan, että alussa olit siellä vasemmalla. Joo, alussa sä varmaan kerkesit siihen. Joo, kerkesin. Mun olisi pitänyt olla etelässä. Onko teillä se nautin kuide auki? Ja siinä se yhden makro sillä tätä näyttäisi. Ei, mutta voi ottaa sen tosta. Kannattaa ottaa se siis. Mä oon ite tehnyt sen tälleen, kun mulla on se tuossa toisella ruudulla. Niin tehnyt se silleen vaan, että kun katsoo noita eka, että kumpi noista on nyt se ensimmäinen, että jos katsotaan tässä on nyt jos on nyt niinku A ja C, niin mä oon aina kattonut, että onko se eka ulompi vai sisempi. Jos se on ulompi, niin mä katon noita alempia ohjeita. Ja siinä vaiheessa katon, että pyöriikö mulla oikealle se, tai silleen, että se pyörähtää se teleportti tuonne pohjoisen puolelle. Jos se pyörähtää, niin mä menen silloin etelään. No niinhän tossa lukkaa. Niin. Joo. Sille, tota kautta mä oon ite kattonut, että se on ollut niin helppo tuosta katsoa. Noniin. Kato ottaa ja tapet. Käytän potion, niin nyt tapettaisi ennen sitä mekaniikkaa. Hyvä. Sitä depsiä. Tähän mennessä on ollut aina pohjoisessa, että mä oon aina mennyt väärin, joten nyt mä tuun etelään. En saa mitään asussa. Kulma vasen. Ettei olla liian lähekkäin. Ja Sumi joudut mennä vähän sinne päin. Ei, hyvin maksettu. Tässä joku voi tulla Hei, mukaan. hei, Alkaa hei, kaikki! Näin, Oh. Hyvä. Kyllä pystytään tähän vielä. Oh, ei sulla muuta. No. On kaikki hyvin. Ensi haukimetissä ei katsota enää teakaa, tai vaan katsotaan ääsikkoa. Skellaan nauhoitus päällä. Mulla on yksi screenshot ja katsotaan sitä koomia. Yksi screenshot. Remember when we were good? Good times. 3. Punaiset ensin. Kakkonen. 3. 4. Kolmonen. Helvetti. Ihan aassa boosterin kanssa. Liiku! Terve! Noniin. Mä menen jonnekin, mistä mä näen sen oman pyörivissä suuntaan. Ja sä kävit ensin. Sä oot kaatu C. Täältä puuttuu yksi siinä. Ei vittu, mä olin väärällä puolella. Joo, mun olisi pitänyt olla täällä missä Jasumikin. Jasumi teki nyt se oikein. Oliks? Mä katsoin vaan väärään suuntaan pyörähti tuo Kato, teleportti. mulla pyöri siellä pohjoissa, mutta ei ilmeisesti pyöri.
mä oon tässä kuunnellut tätä äässiä bossia, niin päivän teema on, että mä oon väärällä puolella. No siis, et oo väärässä. Se on niinku päivän sanan. No offense, mutta... Non-taken, mutta kuitenkin vähän se. Miksi noissa se värikoodi, että jos pohjoisen pyörii, niin se on aina tietyn värin? Ei. Molemmat värit yksi. Ne osoittaa eri suuntiin. Joo. Niin, no osoittaa se itä jo. ja toinen osoittaa läntä. Totta. Eli ne parit pitää olla aina sininen ja punainen. Oho. Oho. Oho pystyy tekemään aivan idioottivarmat ohjeet. Mä voin kirjoittaa ensin kerraksi, jos se auttaa. Se on täynnä välikäs. No. Varo, aivan. Mä oon tässä mun taakse voi joku nautin tulla. takana. Menepä siitä. Joo, kun mä ehdin. Tätä instakästi, tästä pääsee pois. Se on muuten liikkumeen kieli. Joo. Hetkinen, ootko sä lomalla vai mitä helvettiä? Joo. No perkele. Mä missä vituussa se on vitun bossikot sen päällä? Tuossa. On ne täällä toisella siniset, puolella. juu. Kakkonen. Kolmonen. On. Kakkonen. Kolmonen. Nyt mä oon. Sä kuitenkin vissiin vielä apetiitilla töissä, vaan. Kyllä, valitettavasti. Vois käydä ostaa vähän apetittia kaupasta tämän jälkeen. Apetiitilla oli kuulemma joku mega hyvä pakastepizza nykyään. Pitää testata jonain päivänä. No siis ihan uteliaisuut itsekin pitäisikö kokeilla. Sisään. Inroads, First, Teleports, South. Tähän kohtaan nauti. Nauti tähän. Joo, just olin lukemassa ohjeet. Mä menen Jasun. Sen verran mä huomasin, että mä oon sen tässä Nyt tapetaan tää saatana. Nyt vittu tapetaan. Noniin. Nyt pitää katsoa ne portallit ja tehdä damagea niin vituusti. Voisitko ne omat kuluvat? Mä vien tonne oikealle sivuun tän, kun en tiedä missä tuo juoksette, niin ei tuu vahinkoja. Tää on once in a lifetime chance. Mä käännän pohjassa, onks Alja paha tilanne. Ja sitten auttaa kattoon niin näitä juttuja sitä oikeassa suunnassa. Menkää oman nurkkaan häpeämään. Keskijuttu ampuu keskellä. Keskusta ei oo safe. Tuo menee tuonne. Tuo menee tuonne. Oliko tää keski? Tää on ihan vitun safe muuten. Ei vittu, vittu, vitun mä lähdin keskijutut oli. Mä kuolin. On joku mun eteen. Nauti. Ota Jasumin. Ei aloita! Oi vittu kun tää mätkii. Kaikki nyt minnu. Ei vittu. 27. Nauti, se on vielä ottaa ressi. Mutta kun Nautihan käytti omansa. Joo, käytin. Nyt tulee niin viimeiset markit. Katsotaan mitä tulee Bossin nyt pitäis kuolla ihan kohta. Ei oo kuolemassa ihan just. Minäpä sauna tässä. Oottakas hetki kun mä depsin. No näkee vähän mitä tullaan. Mä piti kaverin kanssa peitata pohjoinen ja etelä. Ota ykkösen tosta.
Vai pitikö sinistä? Ei, kun mitä? Boom. Eikö nuo, että pääsee noille ensimmäisille sauvoille. Niin. 1 ja 2 punaisista ensi, 3 ja... Niin punaisesta nimenomaan. Eiku, niin 1 ja 2, 3 ja 4. Ne oli siellä sivulla ne. Kai. Jotain, tähän enemmän damagia, niin ei tarvitse miettiä tommosia vaikeita asioita. Hetki, mitä kaikkea siinä oli siinä noitten seinä kääntävien teleporttihässäköiden jälkeen? Siinä oli taas ne jonotkö? Joo, siis siinä on jonot, se ei... Tälläkin. Joo. Joo, mä unoin sen ihan täysin. No vielä pari varmaan. No, sekin käy. Ei, 1 tappo. Pari. Kuullaan. Oikein. Oi vittu, kun oli lähellä. Oot jos sä aivan... No. Älä meitä Lyö tänne. Oh. Yes. Hiilattu tämä jossain ja suunniin. Resolin siihen. Numero. Onpa hyvä. Punaiset ensin. 2, 3. Kakkonen, 3. No seessa. Ensin sisään. Täältä puuttuu punainen. Ei vittu, Ei, minä se vittu mä katsoin väärin kanssa. Joo, mutta väärään suuntaan. Joo, se on meni väärällä puolella kanssa. Oi, oltiin just vastapäinkö? Joo. Oi vittu. Se oli kaunista. Se oli kaunista. Me ei täytyä yksi Granaatatien helvetti. Vitun nauti. Just tommonen. Jaa, siellä vampiri suhu varmasti tuli. Kyllä niinku joku pistää hyvän partin kasaan. Tänään on kyllä myönnettävä, että kohta pitää kyllä varmaan laittaa tuuletin päälle. Oi, tästä se ala. Olisiko täälläkin lämmin? Tuo Final Fantasy, kun tää pelaa niin koneen lämmittää kännykkä. Tää grafiikat pienemmällä.
Mitä reuna ne on tää vasemmalla. nurkka, eikö se oo? Joo. From start. Hell yeah. Ui, olipa lähellä. Lukas Jasumia nauti sieltä. Ikinä ei oo noin smoothisti mennyt. Jonoutuminen. Menen aahan. Mä en pelaa porikaasta ja rupiiköä tuon kanssa. Jälkeen alkaa kyllä olla. Tai jälkeen käy kaavassa. Voi ottaa toisen, mutta myöhemmin, jos tuntuu, että jaksaa vielä. Niin sitten ensi. No. 2. 3. Kakkonen. 3. 4. Tulos mennään, saatana. Lukusallut ensin. Onko nyt? Aivan ainakin väärässä. Oisin ollut oikeassa! Miten niin? No, on oikeassa paikassa! Mä voin mennä aina tonne niin. Ei ollut mä oikeassa. Jasumin kannan Et ollut, kun Jasumin nauti menee eri puolille, niin sä oot väärissä. Eikö, mulla olisi teleportannut tuosta kato keskelle. Ois ollut ihan oikein. Ei varmasti ollut oikein. Siis, mulla pyörii tuota. Siis sehän oli ekana vai oliko? Me oltiin ulos, niin sehän oli ulkoekana. Joo, Auto oli ekana. Niin. Ai okei, no sitten oli väärässä, joo. Katsoin. Mä luulin, että mä olin liikkeellä. Ai totta, mä olin jo menossa tänne. Joo, aika joo, mulla olisi pitänyt silloin mennä tonne. Aika niin joo, joo, mä olin väärässä. Mä luulin, että ne oli... minkä mä otin ja kirjoitan pro-ohjeet. Joo, mä katsoin vääräpäisen. Oi saamari, kun täällä on kuuma. Sano sitten kuuma. Saanko mä tulla sinne lämmittelemään? Voidaan vaihtaa kämppiä tyyliin. Mä tuun sinne ja sä tuut tänne. Täällä on vitun kylmä ja siellä on vitun lämmin. Meillä oikeesti pitäis vaihtaa. Mä vittu on paljon mieluummin kylmässä kuin kuumos. Saatana. Tai en mä tiedä, se voi olla, että mulla ei vaan verikierro, niin sen takia on kylmä. Kannattaa liikkua. Ei. Tai vittu liiku minäkään yhtään sen enempää. Niin. Pienellä Pokemon-rundilla pihalla, niin johan tulee No verran. helvetti, kun piti pelata videopelejä. Niin. No nyt kerkit vähän aikaa pelata. En mä enää pelaa videopelejä. Aha. Sä lopettaa. Joo, en Onko mä mä enää myöhemmin uudestaan vai mikä homma? Mä en tykkää tommosesta ajattelua. No, puolesta vois nyt katsoa. Kaikki kahtoo tuo ja pitää vielä yhden, jos käy. Mutta jos ei käy, niin sitten ei käy. Mulla on aina Tauko mun pitää syy. Juu, tauko ehdottomasti. Aina vaan, että miten vittu sinne ihan tai toisiksi viimeisessä mekaniikissa on niin vittu ruudut menne. Vähän sekaasi. No, pitää miettiä, katsoa, että kiinnostaako enää millä mulla vituttaa vaan niin saatanasti tuo fightti, että kaikki into lähtee tästä pelistä tuon bossin takia. Jos jotain intoa on ollut tai peliä kohtaan. Kohta lentää näyttö ikkunasta. No siis oli jo yhdessä vaiheessa menossa. Sen harjoittuu töihin, kun sillä on loma. Yksi ääs. Yksi nopea ääs. Joo, jospa sitä kävisi sillä kaupassa itekin.
Mä pystyn lähettämään uusia lahjoja nautille. Ei kun mä en oo vielä avannut sitä uutta. Se hetkinen. Pitää aina avata, niin sit voi vasta. Siinä on se nuolen Niin. kuva, että silloin mulla on vielä avaamaton siinä. Niin justiinsa. Mutta näitä pystyy niinku loputtomiin spämmäämään, jos niitä vaan on. Ei kai, eikö se daily oo? Miten se menee? Kerran päivässä kai per henkilö. Ehkä. Joo, eikö mulla on 20 noita lahjuksia tuolla näköjään. Resume sent you a gift. Aukastaa. Missä on Resume? Tuolla. Hui jumala, siinä on Pikachu. Female Pikachu. Joo, ei voi kerran päivässä. Rekisteröity Pokédex, jee. Joo, nyt sinne kauppaan. Ei jaksa enää istua tässä.